Keite Jonna Huomenta. ja Haapalan Henna. Ja sitten täällä galleriassa on mun kanssa Marttisen Jenni. Ja sitten on Lastila Aino myöskin täällä, joka hoitelee tuolla chattia, niin jos jotain kysymyksiä tulee. Ja hei, todellakin niin lämpimästi tervetuloa. Ja meillä on siis ennätysmäärä ilmoittautuneita. Ei ole koskaan aikaisemmin Ping Helsingin webinaari ollut yli 500 kiinnostunutta. Ja ihan tosi hienoa, että just sä oot ottanut tänä aamuna aikaa ja tullut mukaan tähän meidän webinaariin. Ja nyt meillä on siis tässä pari tuntia aikaa, ja ei mitään hätää, teidän mikrofonit ja kamerat on pois päältä tämän ohjelman aikana, eli voitte ihan rauhassa sitten omaan tahtiin hakea lisää kahvia. Me ei mitään varsinaisia taukoja tässä pidetä. Yritetään kyllä aktivoida teitä, ja nyt ensimmäinen aktivointi olisikin se, että kirjoitelkaa he tuonne chattiin, että kuka ootte ja mistä päin Suomea, ja jos on jotain odotuksia tai ajatuksia, niin voi niitäkin sinne jo laittaa. Tämä on tosi hyvä tapa teille myöskin verkostoitua keskenänne. Ja meillä on myöskin tuolla jaossa toi LinkedIn verkostoitumislinkki, jota kautta voi sitten merkittävästi kasvattaa sitä omaa verkostoa tämän aamupäivän aikana. Ja mä itse huomasin vasta tänä aamuna, että myöskin jos menee linkkarissa siihen LinkedIn-tapahtumaan, Ping-webinaari 29., niin siellä on myös semmoinen networking-sivu, joka ainakin itsellä oli uusi tuttavuus, ja sieltä oli tosi näppärä käydä klikkailemassa uusia kontakteja, jotka on tänä aamuna myös näistä samoista aiheista kiinnostuneita, koska ainakin mulle linkkarissa ja ylipäätään somessa on kaikista kiinnostavinta seurata semmoisia ihmisiä, jotka on kiinnostuneita samoista aiheista. Ja tosissaan tämän koko aamun ajan, niin olkaa aktiivisia, lähetelkää kysymyksiä ja kommentteja chatin kautta. Meidän Aino niitä tuolla seurailla ja pyritään niitä poimimaan sitten tässä mukaan. Ja meillä on myös tämä poll-kysely, eli jos sä oot kännykällä mukana siellä aamukävelyllä, niin silloin sulle ei näy nämä poll-kyselyt, mutta jos sä oot läppärillä, niin sulle pitäisi nyt näkyä kysely, missä kysellään, että miten sun aamu on lähtenyt käyntiin. Ja jos tulee jotain ongelmia yhteyden pätkimisessä, niin se toki voi johtua tänä aamuna tästä hurjasta myrskystä, mutta myös sillä saattaa siihen saada voimaa, kun sulkee muut ohjelmat sieltä taustalta. Ja totta kai on tosi hienoa, jos haluatte osallistua tähän keskusteluun myöskin sitten tuolla somessa. Ja jos tägäätte siihen Ping Helsinki tai hashtag Ping Webinaari, niin me päästään sitten myöskin jakamaan niitä teidän oivalluksia tämän aamun aikana. Ja tosissaan tallenne tästä Ping-webinaarista tulee kaikille mukaan ilmoittautuneille, eli ei mitään hätää sen suhteen. Eli tässä oikeastaan nyt näkeekin sen, että suurimmalla osalla on aamu lähtenyt oikein hyvin liikkeelle, ja ne, jotka tarvitsevat lisää kahvia, niin kuten aikaisemmin sanoin, omaan tahtiin voi sitä ihan vapaasti tässä hakea. Ja meidän aamun ohjelma käynnistyy nyt Marttisen Jennin tervetulosanoilla. Sen jälkeen meillä on meidän varsinainen keynote-puheenvuoro, eli väitöskirjatutkija Tuija Aalto Tampereen yliopistosta tulee esittelemään meille tämän somevaikuttajat mediamaisemaa muokkaamassa tutkimuksen keskeisimpiä tuloksia. Sen jälkeen mä vähän vedän yhteen sitä, että mitä nämä tulokset nyt sitten vaikuttajamarkkinoinnin näkökulmasta tarkoittaa. Ja sitten meillä on kaksi kiinnostavaa ajankohtaista keissiä. Eli muutostöissä kampanjan tulee esittelemään Suompään Sanna Ping Helsingiltä ja sitten somevaikuttajien vaikutuksesta somekuunteluun ja kuluttajatutkimukseen tulee puhumaan Valtteri Färkkilä Meltwaterilta. Ja tämän meidän aamun päättää sitten vaikuttajien paneelikeskustelu, joka perinteisesti on ollut se kaikkia eniten kiinnostava osuus, mutta tänään mä uskon, että meillä on kyllä niin monta muutakin kiinnostavaa, ja meillä on siellä upeat vaikuttajat Thomas Krekov, Jenni Velits-Henriksson ja Eino Nurmisto kertomassa sit omista kokemuksista ja näkemyksistään, ja saadaan peilata myös näitä tutkimuksen tuloksia myös vähän vaikuttajien näkökulmasta, ja sitä sitten moderoi meillä Orren Pinja. Mutta nyt pidemmittä puheitta, Estradion Jenni sun. Jenni on siis meidän liiketoimintajohtaja ja liekittää täällä meitä ja meidän asiakkaita joka ikinen päivä. Ihanaa, kiitos Pinja, kun Inna. Hyvää huomenta. Huomenta munkin puolesta kaikille teille ja lämpimästi tervetuloa tähän vaikuttaja-aamuun. Tässä on mun joukkue. Inna puhui sydäntiimistä. Ja oliko se Inna, mä huutelen täältä, mutta onko se nyt vuosi, kun me viimeksi nähtiin, tai kun ekan kerran sunkaan nähtiin siellä Pikku-Finlandian terdellä? Kyllä. No se oli aika mullistava kokemus kaiken kaikkiansa, koska siihen asti mä olin tuolla franchising-yrittäjien kanssa mennyt salmiakkikuvioon
pitkin maita ja mantuja, ja sitten mä pääsin tutustumaan, että no hei, miten me voidaan tehdä vaikuttavaa tekemistä sosiaalisen median vaikuttajien ja ihan mielettömän yhteisön kautta. Mä oon tosiaan Jenni Marttinen, Ping Helsingin joukkueen liiketoiminnan johtaja, ja tämän päivän puheissa ja kaikessa meidän tekemisessä näkyy rohkeus, inhimillisyys ja vastuullinen vaikuttaminen. On ollut tosi hieno paiskia yli vuosi töitä tämän monimuotoisen ja intensiivisen yhteisön kanssa, joka suorastaan janoo uutta tietoa. Ja niin kuin kuulitte, niin tuolla on jo tekoäly testissä ja rohkeasti kokeillaan uutta ja todella monimuotoisesti. Tämä jengi on ajaa hermolla ja se hakee asiakkaiden kanssa keinoja auttaa yrityksiä kestävän elämän ja vastuullisen vaikuttajan matkalla. Näin me mennään eteenpäin. On ollut myös tosi mielenkiintoista ja mahtava nähdä, miten yhdistämällä tiede, tutkijat, toi sosiaalinen media, viestinnän eri muodot ja kanavat strategisesti, niin voidaan saada aikaan valtavia tuloksia ja ilmiöitä. Mua vieläkin liikuttaa SOS Lapsikylän kannatellaan kampanja, missä esimerkiksi kääriä oli yhtenä keulakuvana. Ja monet muut ilmastoreput ja ilmiöt, mitä tämä joukkue yhdessä tämän valtavan yhteisön kanssa on saanut aikaiseksi teidän kanssa. Kun katsoo uutisia tänäkin aamuna, no myrsky oli siellä yhtenä ykkösuutisena, mutta paljon muutakin, aika kurjaa. Naapureiden kanssa keskustelee, on jututtanut viime viikkoina yrittäjiä, niin me eletään aika haastavia aikoja. Taistellaan paikasta auringossa, mediassa ja elämässä. Jokainen meistä haluaa tulla kuulluksi, tulla nähdyksi ja kokee, että meistä aidosti välitetään. No miten tämä sitten tapahtuu, jos me mietitään yritys- tai yhteisömaailmaa? Miten me tullaan kuulluksi, ymmärretyksi, nähdyksi ja koetaan, että ihmiset on aidosti kiinnostuneita näistä asioista? Miten me nostetaan niitä tärkeitä teemoja niiden kurjien teemojen rinnalla ja tuodaan sitä toivoa tänne maailmaan? Me tarvitaan toisiamme ja me tarvitaan sitä vuorovaikutusta. Kestävämpi maailma vaatii tekoja. Ja niiden tekojen alkuvoimaksi rohkeita keskustelun avauksia, aitoa vuorovaikutusta ja ihan tutkittua tietoa. Yhdessä me pystytään muuttamaan tätä maailmaa. Sinä, siellä, minä, me, tutkijat, yritykset ja yhteisöt pystyy aidosti omalla tekemisellään vaikuttamaan siihen, millainen tulevaisuus meillä, meidän lapsilla ja lapsenlapsilla tulee olemaan. Kun te katsotte tätä webinaaria, niin mä toivon, että mietitte, miten nämä modernin markkinoinnin, inhimillisen viestinnän tavat ja keinot istuu teidän strategiaan, teidän arvoihin, teidän tavoitteisiin ja siihen tulokselliseen tekemiseen. Minkälaisia ilmiöitä me voitaisiin rakentaa yhdessä? Mistä te haluaisitte puhua maailmalle? Hei, ihana, että olette mukana tänään. Tehdään tästä tilaisuudesta myös vuorovaikutteinen, niin kuin Inna sanoi, siellä chatti ja linkkarit verkostoituu ja kommentoikaa ja osallistukaa rohkeasti. Ihana nähdä teitä kaikkia tämänkin jälkeen. Mitäs sitten, Inna? Kiitos, kiitos Jenni tosi paljon. Ihan mahtavaa kuulla noi sanat niin kuin sunkin suusta. Mulle itselleni jotenkin, olen siis yhteiskuntatieteilijä, niin kuin moni tietää, jollekin ehkä uusi asia, mutta et mulle tämä yhteiskunnallinen vaikuttaminen, niin se on se syy, miksi mä tätä työtä teen. Ja se tuntuu jotenkin ihan super tärkeältä, että mä oon löytänyt rinnalle semmoisia ihmisiä, joiden kanssa sitä saa yhdessä tehdä. Ja tietysti semmoisia asiakkaita, joiden kanssa sitä saa yhdessä tehdä. Ja sitten se, mihin me seuraavaksi siirrytään, on todellakin tämä tutkittu tieto. Ja mehän ollaan Ping Helsingissä tehty tätä tutkimustyötä jo vuodesta 2007.
2017 alkaen. Eli ensin vuonna 2016 julkaistiin Thing Ethics eettinen koodisto, joka oli semmoinen kuin ensimmäinen yhteiskunnallisesti vaikuttava teko, joka me tehtiin. Tuolta voi chattiin linkata sen, jos et ole vielä tutustunut. Se on semmoinen helppo tapa päästä liikkeelle siinä, että mitä vaikuttajamarkkinoinnin kaupallisissa yhteistyöissä tulee ottaa huomioon. Ja sitä on sitten rikastettu vuonna 2018 alkaneella huoltovarmuusorganisaation sisältöryhmän ja Mediapoolin kanssa tehdyllä yhteistyöllä, josta syntyi luotettavan somevaikuttajan käsikirja, joka on myöskin kaikille avoin ja ilmainen työkalu siihen, että millä tavalla voi varmistua siitä oikeellisen tiedon jakamisesta. Se löytyy taas osoitteesta somekäsikirja. Ja nyt viimeisimpänä viime keväänä me luotiin sitten tämä Impact-manifesti, jossa nimenomaan käsitellään sitten tämän yhteiskunnallisen ja vastuullisuusviestinnän haasteita ja mahdollisuuksia tuolla sosiaalisen median kanavissa ja sitä vuorovaikutuksen vaadetta, mikä siihen liittyy. Ja nämä on kaikki sellaisia niin kuin ikään kuin pro bono yhteiskunnallisia tekoja, joiden me halutaan auttavan sekä teitä, yrityksiä, organisaatioita, koko tätä meidän toimialaa ja tietenkin jokaista vaikuttajaa siinä omassa työssä. Ja tätä tutkimusta, jota nyt seuraavaksi tulee Tuija Aalto esittelemään, niin tosissaan ollaan tänä vuonna tehty media-alan tutkimussäätiön rahoituksella. Ja nyt sitten me ollaan sen lisäksi tehty useana vuonna myös tämmöistä pulssikyselyä, missä on kyselty markkinointipäättäjiltä ja toimistoilta, eli löytyy myös se tieto meiltä. Ja sitten meillä on parhaillaan käynnissä nyt kolmatta kertaa vaikuttajakysely. Eli jos et vaikuttajana siellä linjoilla ole vielä vastannut tähän vaikuttajakyselyyn, missä selvitetään sitä teidän näkemystä siitä omasta yhteiskunnallisesta roolista ja niistä vaikuttamisen mahdollisuuksista, niin tee sekin nyt tänään, koska se on tosi tärkeää, että saadaan myös vaikuttajien ääni kuuluviin, ja niitä tuloksia käsitellään sitten marraskuussa tarkemmin. Yes. Mutta nyt pidemmittä puheitta haluan esitellä Tuija Aallon, joka on väitöskirjatutkija Tampereen yliopistosta, ja meillä on ollut ilo tänä vuonna tehdä yhteistyötä. Tämä yhteistyö taisi käynnistyä viime syksynä puhelinsoitosta. Tuija soitti mulle ja niin, haastattelit. Tässä, niin, kun olet ensin niin. Tutkimuksen informantti, niin sitten löydettiin yhteisiä intressejä, että, juurikin että näin. Tutkitaanpa lisää. Kyllä, kyllä. Ja mun täytyy kyllä sanoa, että tämä Tuijan tutkimustyö tämän meidän nyt tehdyn tutkimuksen ulkopuolella on myös hurjan mielenkiintoista, enkä malta odottaa niitäkin tuloksia sitten aikanaan, mutta on ollut kiinnostavaa ottaa myös semmoinen katsaus tähän vaikuttajamarkkinoinnin kehitykseen ja vaikuttajatoimialan kehitykseen Suomessa. Mutta nyt, ole hyvä Tuija, me pureudutaan tämän vuoden tutkimustuloksiin. Näin tehdään, nämä karkkaan liian kauas, ennen kuin mä tiedän, että mä saan vaihdettua dioja. Taustakin menee, kato. No niin. Tämän tosiaan kvantitatiivisen survey-datan hankki meille Norstat, ja se on väestö edustava samoilla spekseillä kuin nämä aiemmat tutkimushankkeet, mitä Norstat on Pingille tehnyt, ja joita Essi Pöyry, Hanna Reinikainen siellä on ollut tekemässä, että kunnia olla osa tällaista tutkimuksen jatkumoa. Kun ihmisiltä, vastaajilta on kysytty näitä asioita, niin me on käytetty tällaista somevaikuttajan määritelmää. Että tässä tutkimuksessa me tarkoitetaan somevaikuttajalla sosiaalisen median sisällöntuottajia, jotka tekee kaupallisia yhteistöitä, eli mainosta on tälleen niin kuin avattu vielä kansalaiselle. Mainostaa tuotteita tai palveluja somekanavillaan, ja sitten on nimetty näitä vähän niin kuin kanavakohtaisia nimityksiä, ja todettu, että siinä rinnalla toimii urheilijoita, artisteja, yrittäjiä, poliitikoita, että monenlaiset talentit on lähteneet sitten tälle kentälle mukaan. Ja mennään suoraan sitten siihen tuloskimaraan, mennään aika rivakasti ensin näitä somen käyttödatoja taulukoissa, koska silleen saa kaikkein eniten informaatio per dia, mutta tuosta taulukon lukuohjeeksi, että oikeasta laidasta löytyy toi koko väestön tason luku. Ja niinhän me nähdään, että kun me kysytään, että kuinka usein käytät seuraavia sosiaalisen median kanavia, niin kyllä siellä Facebook ja YouTube on viikoittaisessa käytössä koko kansan tasolla ne tosi kovimmat palvelut. Mutta sitten kun ruvetaan katsomaan tuonne vasemman puolimmaiseen sarakkeeseen tätä nuorinta ikäryhmää, niin siellä on sitten Snapchat koreilee kärjessä, Instagram ja YouTube on tässä käytössä. Ja nyt jos ihmettelette, että mitä se WhatsApp on tuolla
noin alhaalla, niin tämä on aivan kyselytekninen juttu, että sitä ei ollut näissä annetuissa vaihtoehdoissa, vaan sitten kun sai sanoa, että jotain muuta, mitä, niin tämä kertoo nyt sitten, että kuinka moni on nähnyt sen vaivan, että on maininnut WhatsAppin, eli se tulee olemaan sitten, jos vertaatte vaikka johonkin DNAn digitaalinen elämätutkimukseen tai Reutersin tähän Digital News Reportiin, niin eritasoiset kärkiluvut tämän vuoksi. Sitten käännetään asiaa vähän toiselle kulmalle, että missä kanavissa sosiaalisen median vaikuttajia sitten seurataan. Valitse kaikki kanavat, joissa seuraat somevaikuttajia, niin siellä me nähdään sitten, että nuoremmat seuraa vaikuttajia YouTubessa ja Instagramissa, puolet myös TikTokissa ja Snapchatissa. Ja nyt mulla on tuossa noiden datojen päällä toi chattiruutu. Ja sitten koko väestön tasolla Instagram ja YouTube on ne, joissa ihmiset useimmin sanovat seuraavansa vaikuttajia. Ja sitten kun taas käännetään vähän tätä Rubikin kuutiota tutkimuksen näkökulmaa toiseen suuntaan, oliko se nyt varmasti näin? Joo. Zoomataan sitten sellaiseen dataan, jossa katsotaan nyt sitten näitä viittä palvelua vähän tarkemmin kahdessa ikäryhmässä ja kolmelta vuodelta. Eli meillä on tässä, kiitos näiden aikaisempien tutkimuksen, ollut mahdollista käyttää aikasarjaa vuodelta 2019, toi vasemmanpuoleisin sarake aina näissä klustereissa, korona-ajan keskellä 2021, toi hurja piikki, jossa on varsinkin YouTuben ylivoimaa, koska taisi olla joka ainoan ihmisen koululaisenkin koulutehtäviä, YouTube-videot ja vaikka ja mitä. Niin kyllä me tästä nähdään, että nämä pystymuotoiset palvelut, uusimmat palvelut, Snapchat on tehnyt kasvuloikkaa tässä ajassa ja todella sitten aivan hurjan nousun tehnyt toi Instagram, anteeksi tietenkin TikTok. TikTok on ponnahtanut koko väestön tasolla ihan niin kuin jo joka kolmannen suomalaisen somekäyttäjän arkeen. Eli tässä nyt on taas tätä samaa dataa zoomattu tosi kauas. Lähdetään niin kuin kuukausitason käytöstä ja lähdetään jo vuodesta 2017. Katsotaan kolmen vuoden välein. Siellä me nähdään, että 2023 kesäkuussa, kun tämä kysely oli kentällä, niin siellä on kuukausitason YouTube-käyttöä 87%. Ja sitten jos otettaisiin sellaiset luvut, että joskus käyttänyt, niin päästään tosi lähelle 100%. Että siinä on kyllä sellainen palvelu, jota on tässä maassa ja maailmassa aika vaikea väistää. Facebook, Instagram, siellä on myöskin kuukausitasolla tosi, tosi korkeina. Ja sitten tietysti se, mikä näkyy, niin 2017 ei ollut TikTokista minkäänlaista hajua. 2020 se koko väestön tasolla oli joka kahdeksannelle jotenkin kuukausitasolla tuttu, ja sitten 2023 jo joka kolmas sanoo käyttävänsä. Entäs sitten audio? Podcasteissa on tullut aikamoista nousua, niin kuin nähdään tuosta seuraavalta sivulta sitten. Kotimaisia podcasteja kuuntelee vähintään viikoittain 28%, ulkomaisia podcasteja 13%. Ja podcastien määritelmän voitte lukea tuosta ruudulta. Laitettiin siihen sitten tosi laajasti, että ihmiset tunnistaa, että näitä kaikkia palveluita me nyt tarkoitetaan, kun me kysytään podcasteista. Niin tässä huomataan, että kotimaisista podcasteista selvästi on ruvennut tulemaan enemmän tarjontaa tässä nuorille kohderyhmille, koska siellä on niin kuin kyllä kasvua aikaisemmasta tutkimuksesta, josta meillä oli dataa käytettävissämme. Eli 2019. Ja se, minkä tuosta erotatte tietysti noiden mustan ja tämän liilan palkkien eroista ihan silmälläkin, on tuo 50-pisten ikäryhmä kotimaisten podcastien katselussa. Et siellä on niin kuin 4-5-54 ikäryhmässä todella löydetty kotimaiset podcastit. Tämä on kyllä mielenkiintoista mediakehitystä ja tämmöisen vanhan podcast-intoilijan sydäntä lämmittää tietysti, että no nyt ne on löytynyt ja nyt on tarjontaa tosi, tosi monenlaista. Että propsit teille kaikille sisällöntuottajille tämän tarjonnan aikaansaamisesta. Tuntuu löytävän yleisönsä. Mutta hei, nyt siirrytään ihan toisenlaiseen moodiin.
koska paljon on niin kuin sellaista tuntumaa, että some avataan niin kuin ihan vähän väliä ilman että niin kuin ajatellaan asiaa. Niin otetaanpa teistä nyt ensin pulssia. Et kun viimeksi avasit somen, mietin nyt jonkun somen, minkä viimeksi avasit, niin oliko sulla mielessä joku tarkoitus? Miksi sä niin teit? Kyllä, ei, vai etkö nyt tässä kohtaa osaa sanoa? Kyllä oli mielessä joku tarkoitus. 49% näyttäisi siellä kertyvän. Ei ollut mielessä mitään tarkoitusta. 47%. Ja muutama on sitten laittanut, että no entäs niin oikein osaa tämmöiseen näin aamutuimaan vastata. Ehkä toinen kuppi kahvia voi auttaa. Mutta hyvä. Ehkä me voidaan mennä todeta, että tällainen tulos tuli tästä pollista. Ja itse asiassa, kun katsotaan, että mitä tämän tutkimuksen vastaajat vastasivat. Kai minä nyt uskallan sulkea tämän ruudun tästä näin. Polli kiinni. Kiitos. Hupsis. Oliko mielessä joku tarkoitus? No itse asiassa te vastasitte aivan tismalleen samalla tavalla kuin tämän tutkimuksen kohderyhmä. Eli oli mielessä joku tarkoitus 49%. Tai itse asiassa tässä tulee se ero, että sitten kaikista vastaajista tässä kyselyssä sanoi ei 40% ja jopa 11% oli sitten sillä, että no en osaa sanoa. Ja sitten kun oli mielessä joku tarkoitus, niin tästä N505 vastaajaa, niin näistä annetuista vaihtoehdoista yhteydenpito ystäviin ja tuttaviin oli kaikkein yleisin tarkoitus, sitten tuli viihtyminen, tiedonhaku. Ja sitten on joku muu, ja siihen johonkin muuhan mahtuu nyt sitten, niin kuin tiedätte, vaikka mitä, kirpparointia ja itse julkaisemista ja niin poispäin. Ja tietyn vaikuttajan seuraaminen, se on myöskin saanut pienen lohkon, eli vaikuttajat myöskin onnistuvat luomaan sellaisia suhteita. No niin kuin tietysti tiedätte, vaikuttajat itse pystytte luomaan sellaisia suhteita, että ihmiset tulee teidän perässä sinne johonkin someen. Hyvä. Otetaan sitten saman tien toinen. Ajattele eniten käyttämääsi sosiaalisen median sovellusta. Sanoisitko, että se sovellus on tärkeämpi kuin sen yksittäiset sisällöntuottajat? Sovellus vai sisällöntuottajat? Vielä muutama sekunti aikaa puntaroida. Eniten käyttämä somesovellus, sisällöntuottajat vai sovellus? Aika jännästi nämä vaakakupit asettuu tähän. Se menee niin kuin inansa tässä vastaajakunnassa inansa niin kuin suuremmaksi toi, että kyllä sanoisin, että sovellus on tärkeämpi. No katsotaan sitten, mitä kansalaiset olivat tähän vastanneet. Hupsis. Noin. Se on nyt toi kakkosrivi tuossa taulukossa. Käyttämäni sovellus on minulle tärkeämpi kuin sen yksittäiset sisällöntuottajat. Ja aika tasasta on. Puolet sanoo, että joo, sovellus edellä. Mutta tästähän voisit ajatella, että se toinen puoli, niillä sisällöntuottajilla on todella merkitystä. Tässä tullaan sitten kiinnostavasti siihen somepalvelujen, niiden alustojen ja sisällöntuottajien väliseen sellaiseen valtataisteluun ja kauhun tasapainoon, että jos sitten alkaakin tulla kilpailevia, vähän parempia houkutuksia sisällöntuottajille tai jollakin tavalla kiinnostavampia käyttömahdollisuuksia tai niin sanottuja tarjoavia sovelluksia, niin saattaa olla, että sieltä lähdetään sitten lipeämään. Ja sehän johtaa sitten tähän dynamiikkaan, mitä nähdään, että jos vaikka Alphabet tai Meta huomaa, että hitsiläinen, että meidän niin pikkasen alkaa rapautua, jotenkin ei ihan yhtä usein enää käy täällä. Ai tuolla on tuommoisia nousevia palveluita, ai niillä on tuollaisia uudenlaisia julkaisumuotoja, aha, kopioidaan ne, niin katsotaan, että jos ne pysyisi sitten kumminkin meillä. Et tässä on tämä jännittävä mekanismi. En tiedä sitten,
mitä kaikkea muuta voisi tutkia tähän liittyen, että miten massat päättävät sovelluksesta toiseen mennä, mutta kyllä tämä tulos mulle ainakin indikoi sitä, että kyllä jonkun verran sisällöntuottajat, jos ne päättää vaihtaa palvelua, niin kyllä sitten vetää myöskin jonkun verran ihmisiä perässä. Näin mä ainakin tulkitsisin tätä, mutta te olette nyt tässä yhteisen oppimisen äärellä, niin voitte kelailla keskenään, että mitä kaikkea muuta tähän liittyy. Mutta ihan selkeästi tapakäyttöä tämä on. Et kun kysyttiin, että ajattelee eniten käyttämään sosiaalisen median sovellusta, sanoisitko, että syy sovelluksen käyttämiseen on, että siitä on tullut tapa, niin 73% kaikkien vastaajien tasolla myöntää, että näinhän se on. Et kyllä me uudenlaisessa mediaympäristössä ollaan. No sitten kun mietitään vielä sitä eniten käytetyn somisovelluksen käyttötapoja, tietysti siellä on enemmistölle ystävät ja tutut, eihän niitä turhaa sosiaalisiksi verkostopalveluiksi aikanaan ruvettu kutsumaan. Mutta tämä oli jännä löydös, että tiettyjä aihepiirejä, riippumatta siitä, kuka niitä julkaisee. Et se, niin kun ihmiset menee, kyllähän se tietysti nyt kun sen tästä niin kun tuloksesta näkee, niin voi järkeillä, että ihmisillä on ne omat intressinsä, harrastuksensa, asiat, joita ne seuraa, niin onko se sitten vaikka Facebookin ryhmät tai niinku mikä niitä tarjoaa erilaiset palvelut, niin hashtagit, niin aiheiden perässä mennään. Ja niin kun me näitä tuloksia arvioitiin, niin Pinja ja Inna Piretta totesi, että niinku kyllähän se TikTokikin niinku haistelee siitä käytöstä, että mitä ne aiheet on, mitkä tuntuisi niinku saavan sun katselusekunteja. Mutta sitten vielä tästä taulukosta voi sen todeta, että kaikkein noilla nuorimmilla, 15-24, niin ne sanoo kyllä ruksaa niin kuin ihan mikä käyttötarkoitus me nyt vaan ikinä tarjotaan. Ne on, että joo, kyllä käytetään. Paitsi perheenjäsenten tuottamia sisältöjä. Pysykö ne perheenjäsenet ihan muualla? Ei tarvitse tulla mun someen. Luottamus. Se on tietysti kaikenlaisille mediatoimijoille, niin somevaikuttajille kuin perinteisen median toimijoille tosi, tosi elämän ja kuoleman kysymys. Pystyykö säilyttämään sen luottamuksen tietysti. Ja se, mikä oli kiinnostavaa tässä tutkimuksessa huomataan, niin koko väestön tasolla ja vielä erityisesti niin kuin vahvasti näkyy tuossa nuoremmassa kohdeyleisössä, että kun kysyttiin, että yleisesti ottaen, kun luotat sosiaalisessa mediassa siihen tietoon, mitä näet kunkin eri toimijan jakavan, niin yleisesti ottaen uutismediat ja sitten toisekseen tutkijat ja asiantuntijat, niin ne tuntuu kyllä nauttivan tosi tosi laajasti kansan suomalaisten luottamusta. Ja sehän tietysti yhteiskunnan jatkuvuuden ja toiminnan kannalta kertoo ihan hyvää. Julkisyhteisöt tulee siinä sitten puolen tasolla, 54% koko väestön tasolla. Ystävät ja tuttavat, tämä on hauska, koska nehän on niin tosi kirjava porukka, niin eihän sitä nyt yleisesti ottaen ihan noin vaan voi kaikkiin ystäviin ja tuttaviin luottaa, että pikkasen pitää lähdekritiikkiä olla. Sitten siellä on toimittajat, journalistit kysytty, TV-radiojuontajat kysytty, yritykset, yrittäjät, ja ne on koko väestön tasolla silleen, että joka viides yleisesti ottaen luottaa siihen, mitä yritykset, yrittäjät somessa sanoo. Ja sitten me päästään tähän somevaikuttajien rooliin. 12% koko väestön tasolla sanoo, että ne yleisesti ottaen luottaa siihen, mitä sosiaalisen median vaikuttajat, että mitä niiden näkee jakavan. Ja tämä on tietysti sillä, että kun se on niin avoin se kenttä, kun mikä tahansa ihminen voi ruveta ilman minkäänlaista niin kuin ammattieettistä pohjaa sanomaan itseään somevaikuttajaksi ja tekemään kaupallisia yhteistyötä, niin en mä ainakaan ihmettele tätä koko väestön tasolla olevaa sellaista pikkasen varautuneisuutta, että katsotaan nyt ensin, että mikä ihminen tämä on. Nuorimmat on luottavaisempia, ne ehkä näkevät paljon paljon enemmän vielä somevaikuttajia omassa virrassaan. Joka neljäs 15-24 sanoo, että yleisesti ottaen luotan siihen, joo, mitä nämä somevaikuttajien jakavan. Ja nämä nuorimpien luottavaisuus on myöskin sit näkyvillä täällä niin sanottujen vastamedioiden kohdalla. Että joka viides, 20% sanoo, että joo, yleisesti ottaen luotan siihen, mitä näen niin sanottujen vastamedioiden jakavan. Että tämä on kiinnostava löydös kyllä, ja sitä voi puntaroida, että mitä se tarkoittaa meidän mediamaisemalle. Ja sitten pahdan pohjimmaisella täällä keskustelupalstat ja kommenttiosiot. Yleisesti ottaen ne eivät näiden muiden vaihtoehtojen joukossa ole omiaan herättämään suurta luottamusta.
Sitten tartuttiin tällaiseen kiinnostavaan ajankohtaiseen aiheeseen, kun että myös jotkut toimittajat voivat toimia sosiaalisen median vaikuttajina ja tehdä kaupallisia yhteistöitä omissa somekanavissaan. Mites tällaiseen suhtaudut? Valitse vaihtoehto, joka on lähinnä omaa suhtautumistasi. Niin koko väestötasolla tätä ei pidä ongelmana joka viides, tätä pitää ongelmana joka kolmas. Ja sitten me nähdään, että nuoret on vähän myöntyväisempiä tällaiseen toimintaan, että se on jotenkin, se on niidenkin leipä ansaittava. Tässä mies 31 vuotta vastasi, joka on sanonut, että tämä on ihan ok. Ja kyllä kun me nähdään freelance-journalistien palkkatasotutkimuksia, niin jostakin se leipä on revittävä. Ja jos se sitten irtoaa vaikka someyhteistyötä tekemällä, niin se tuntuu olevan nyt tätä tämän päivän ja kenties tulevaisuuden mediamaisemaa. Sitten täällä on aika moni sanonut kaikissa ikäryhmissä, että no kyllä tämä asia riippuu henkilöstä. Ja niinhän se tietysti on, että onko sulla integriteettiä, miten sä toimit, herätätkö luottamusta. Henkilöstähän se tosi pitkälle riippuu. Huomion ohjaaminen on sitten tässä vielä tutkimuksen kohteena ollut. Eli jos on huomannut, että somevaikuttajat jakaa poliittista tai yhteiskunnallista sisältöä, niin miten se on vaikuttanut? Se on saanut kiinnittämään enemmän huomiota asioihin, kiinnostumaan asioista enemmän, keskustelemaan asioista enemmän ja pitämään näitä poliittisia ja yhteiskunnallisia asioita omassa elämässä entistä tärkeämpänä. Ja nämä tämmöiset toimintaa ohjaavat tunnusluvut on, kuten näette, niin näitä aikaisempia, että luotanko tai seuraanko, niin selkeästi alempana. Et suomalainen mediakäyttäjä on sanonut, että minä itse mietin omat asiat omassa päässäni ja minuha ei vaikuteta. Et tässä on sellaista niin kuin tervettä mediakritiikkiä itsetuntoa, mä ainakin tulkitsen näissä vastauksissa, että ei minua nyt noin vaan manipuloida, kuulkaas. Mutta että kuitenkin näin moni kertoo, että joo, on saanut tosiaan kiinnittää huomiota enemmän asioihin, että on tosiaan saanut kiinnostumaan ja keskustelemaan, niin tässä on kyllä mielenkiintoisia löydöksiä. Ostoboikottiinkin on nuoremmista joka kahdeksas ilmoittautunut ryhtyneensä sosiaalisen median vaikuttajan vaikutuksesta osallistumaan enemmän poliittisen puolueen toimintaan. Ja sitten kysyttiin tällaisia tekoja, että esimerkiksi niin kuin lahjoittamaan hyvän tekeväisyyteen tai kierrättämään, niin kyllä sielläkin toimintaa oli saatu aikaiseksi. Se, mikä oli ihan kiinnostava, oli sitten täällä keskivaiheilla tämä äänestämään tiettyä puoluetta tai tiettyä ehdokasta. Niin noista kaikista nuoremmista, joista huomataan tietysti, että eihän ne ole kaikki edes äänestysikäisiä, niin siellä joka viides oli laittanut, että kyllä, näin on, somevaikuttajat on saanut minut toimimaan näin. Vielä omistetaan pikkuhetki vuorovaikutukselle. Minkälaisia odotuksia vuorovaikutukselle on ja miten se vuorovaikutus toteutuu? Ja tässä me nähdään, että kun kysytään näin, että minkä tahojen odotat käyvän keskustelua seuraajiensa kanssa sosiaalisessa mediassa? Eli että jos seuraat tämmöistä tahoa, niin odotatko, että käy keskustelua? Tutkijat ja asiantuntijat, teidän tarvitsisi olla siellä käymässä keskustelua. Näin se on. Tätä odottaa koko vastaajakunnan tasolla 40 ja erityisesti nuoret odottaa tutkijoita ja asiantuntijoita vuorovaikutukseen. Sitten siellä on puolueet ja poliitikot, yrittäjiäkin haluttaisiin vuorovaikutuksia, julkisyhteisöjä, somevaikuttajia, nuorista puolet ja koko väestön tasolla joka kolmas. Tämä on jännä, että näistä odotuksista, niin noin mediat on sitten taas kaikkein alimpana. Siinä jotenkin ymmärretään se, että ne tekee sen sisällöntuotantotyönsä, että mediatyö ei tämän tutkimuksen valossa erityisesti assosioidu vuorovaikutukseen. Ei ole odotuksia. Sitten kun kysytään, että no miten se vuorovaikutus on toteutunut viimeisen kuukauden aikana, niin kaikkein eniten se on toteutunut somevaikuttajan somekanavissa. Ja se on tietysti sillä tavalla ymmärrettävää, että vuorovaikutus on se somevaikuttajan keino luoda sitä omaa suhdettaan, ylläpitää sitä yhteisöä, joten siellä se vuorovaikutus on sitten, se kuuluu sinne asiaan. Olisiko se siinä?
Tuli vähän vauhdilla läpi. Ihan tosi, tosi mielenkiintoista. Kiitos todella paljon Tuija. Ja tuolla chatti laulaa kuumana. Siellä on tullut paljon, paljon kysymyksiä. Me päästään nyt niiden teidän kysymysten pariin. Nyt on 1000 taalan paikka tuoreeseen tutkimustietoon nojaten päästä esittämään niitä kysymyksiä. Eli jos et vielä ole sinne chattiin laittanut omaa kysymystä, niin laitapa tulemaan. Mä niin kuin mietin että ihan ensimmäisenä sitä, että oliko näissä tuloksissa jotain yllättävää sun mielestä? No, jotenkin toi TikTokin nousu oli niin nähtävissä, että se ei ihan hirveästi yllättänyt. Ehkä jopa siis tämä odotukset vuorovaikutukselle, että ne on noinkin kovat, kun ajattelee tavallaan sitä, että ihmiset somessa nyt haahuilee omia asioitaan, mutta ehkä ei, että ne eivät ainakaan halua haahuilla yksin, että ne haluavat sitten muiden kanssa ja meillä niiden kanssa, joilla on sitten tietoa niistä ajankohtaisista tai tärkeistä, niiden elämälle tärkeistä asioista, niin Mä itse asiassa kiinnitin tähän samaan asiaan huomiota tänä aamuna Hesarissaan aivotutkija Katri Saarikiven syntymäpäivähaastattelu. Ja hän puhuu tästä vuorovaikutuksesta ja siitä, että miten sen merkitys tässä meidän tämän hetken digitalisoituneessa ja tekoälystyvässä yhteiskunnassa vaan korostuu. Ja itse ainakin kolmen tämmöisen koronakoululaisen äitinä, niin huomaa kyllä sen, että se vuorovaikutus, nimenomaan se vaade ja semmoinen niin kuin ihmisten rekrytoinnista puhuttiin tällä viikolla Aalto-yliopiston blogissa. Eli tavallaan ylipäätään se semmoinen, että oli se sitten livenä tai sitten siellä somekanavissa, niin sitä halutaan sitä inhimillisyyttä ja sitä vuorovaikutusta ja se on hirveän tärkeässä roolissa. on se joo. Ihmisellä, minä en ole mikään tietenkään biologi, mutta uskaltaisin väittää, että se on silleen niin kuin lajityypillinen, niin kuin, että on, tekee hyvää tulla nähdyksi. Ja somevaikuttajat on tietysti niitä toisen ihmisen huomioimisen niin kuin ammattilaisia, että se sopii heidän kaupalliseen liiketoimintamalliinsa, jos niin kuin bisneksestä puhutaan. Niinpä. Ja toisaalta se on sitten sitä luontevaa tapaa siihen sisällön tuotantoon Niin myös se on sitten. tavallaan se syy, millä tavalla niin kuin jostakusta on varmaankin olettaisin näin kasvanut tärkeä yhteisönsä silmissä, että hänellä on ollut aikaa olla sen yhteisön käytettävissä. Niinpä. No miten jos ajatellaan ensinnäkin niin tätä ikärajausta, sieltä tuli tuolla muutamia kommentteja. Ihan hyvä huomio, että kun meillä oli nyt tässä rajattu tämä 15-65-vuotiaat ja puhutaan koko väestöstä, niin jos ajatellaan 2017, kun lähdettiin ensimmäistä kertaa tekemään tätä tutkimusta, niin yli 65-vuotiaat ei vielä vuonna 2017 ollut kovin merkittävä somekäyttäjäryhmä. Tänä päivänä tilannehan on aivan toinen. No miten tutkimuksellisesti nyt nythän me ollaan käytetty tätä samaa rajausta 15-65 juuri sen takia, että saadaan tämä seuranta. Mutta jos mietitään, että meillä on yli 65-vuotiaita kuitenkin miljoona, ja mä ajattelin mun omaa 78-vuotiaasta äitiä, joka todellakin on aktiivinen somekäyttäjä, se some vaikuttaa tosi paljon hänen asenteisiin ja kuluttajakäyttäytymiseen, niin pystyttäisikö me tutkimuksellisesti ensi kerralla ottaa tähän mukaan myös ne suuret ikäluokat, jotka on yli 65-vuotiaita? Heitä on varmasti helpompi saada mukaan kuin kaikkein nuorempia. Et kyllä uskoisin, että nyt alkaa olla jo sellaista väkeä, jotka on digiosaavia, nettiosaavia, niin ei enää mitään estettä sille ikäryhmien laajentamiselle todellakin. Ja niin kuin nähdään tästä kotimaisten podcastien hurjasta käyttöpiikistä viisikymppisissä, niin mä uskon kyllä, että siellä niin kuin yli tai niin kuin seitsemänkymppiset heidän somekäyttöön ja vaikuttajasuhdettaan ja muuta olisi tosi mielenkiintoista seurata. Todellakin. Eli kiitos siitä hyvästä huomiosta ja kysymyksestä. Ja ehdottomasti otetaan ensi kerralla mukaan myöskin yli 65-vuotiaat, vaikka sitten se muuttaakin vähän tätä kokonaisotantaa. Ja toisaalta ne alle 15-vuotiaatkin on tosi relevantteja somekäyttäjiä, mutta siinä niin kuin tutkimuksellisesti on lähes mahdoton päästä siihen kiinni, koska niin monissa somekanavissa on kuitenkin nämä ikärajat. Eli se, että tavallaan, jotta alle 15-vuotias voi perustaa sen somekanavan, niin se joutuu ikään kuin vähän valehtelemaan Joo, ja sitä heidän ikäänsä. tutkiminen täytyy tehdä vähän eri tavalla, koska sitä ei, niin kuin, se, sitä ei, heitä ei saa niin kuin kyselytutkimuksella suoraan lähestyä.
Joo. No sitten täällä puhutaan tästä luottamuksesta. Joku oli kysymys sitä, että miten luottamus on määritelty tässä tutkimuksessa. Ja sitten täällä on puhuttu sitä, että kiinnostavaa on, niin miten luottamuksen rakentaminen muuttuu, jos näitä rooleja lähtee yhdistämään. Eli jos sä toimit asiantuntijana ja palveluntarjoajana, mutta myös kaupallista sisältöä tuottavana vaikuttajana. Eli onko sulla siihen jotain vinkkiä näille sellaisessa roolissa toimiville henkilöille, että muuttuuko se luottamus jotenkin, ja oliko tässä tutkimuksessa määritelty sitä luottamusta jollain erityisellä tavalla? Ei. Kysyttiin, että luotatko yleisesti ottaen, ja se jäi sitten jokaisen vastaajan itse määriteltäväksi, että mitä sillä luottamisella nyt sitten siinä kohtaa tarkoittaa. Se, miten luottamus rakentuu, mä oon sitä pohtinut koko pienen ikäni, ehkä tietenkin vähän eri näkökulmista, mutta kirjoitin kollegan tai kirjoittajakaverin Joe Uusisaaren kanssa sellaisen löydy brändää itsesi verkossa. Siitä on sitten tusina vuosia jo vierähtänyt, että aika vanha ja vanhentunut varmasti, mutta siinäkin sitä luottamusta jotenkin haluttiin problematisoida ja mietittiin, että se on tietynlaista sellaista niin kuin johdonmukaisuutta, että jos sä sanot tekeväsi jotain, niin sä teet sen. Ja tavallaan yksi sen luottamuksen rakentumisen kulmakivistä on vaan se niin kuin altistuminen sille toiselle ihmiselle, että kun systemaattisesti kohtaa, ja hän on aina siellä, hän ilmestyy aina paikalle, että hän ei niin kuin katoa, tai joku tässä nykyajassa puhutaan tämmöisestä ghostaamisesta, niin se nyt on jotakin, mikä ei ainakaan lisää luottamusta. Just niin. No, täällä on tullut myös kysymys nyt siitä, että kun tässäkin näkyy tässä slaidilla se, että luottamus tuonne toimittajiin on aika korkealla tasolla, niin onko se niin, että jos siis halutaan tehdä yhteistyötä mahdollisimman luotettavan tahon kanssa, niin toimittajat, jotka toimii myös somevaikuttajana, olisi juuri niitä oikeanlaisia yhteistyökumppaneita silloin? Tuohon en osaa kyllä sanoa yhtään mitään. Tuossa ollaan niin kuin tosi delikaateilla ammatti, niin kuin se journalismiprofessiohan on perinteisesti lähtenyt erittäin vankasti siitä, että ollaan riippumattomia ja niin kuin mediassa puhutaan tästä palomuurista, että myynti on erittäin erikseen journalismista ja journalismin johtamisesta. Onko tässä jotain oiretta sitten siitä, että sitä muuria voi niin kuin mediassa alkaa potkia alas? En osaa sanoa. Te tiedätte paremmin, te mediaihmiset siellä. Niin, ja täytyy ehkä mediaan liittyen sanoakin, että meillähän on ollut tässä tutkimuksessa myös ohjausryhmä, missä meillä on ollut niin kuin monimediallista osaamista myös tuolta audiopuolelta, eli Bauer Media on ollut mukana tässä tutkimuksen ohjausryhmässä, ja samoin sitten just aiemmin mainittu Helsingin yliopiston Essi Pöyry ja sitten nimenomaan Medialiiton ja Mediapoolin edustajat myöskin, Medialan Medialan tutkimussäätiön tutkimussäätiön. Noora, joo. Et kiinnostavaa, nythän siis Eero Hyvöselle vaan terveisiä, että nythän on tarkoitus niitä journalistin ohjeita päivittää, ja tämä, että journalistit toimivat myöskin joskus influenssereina, on ollut yksi sellainen asia, mihin sitten on toivottu, että nämä päivitetyt journalistin ohjeet, eli alan toimijoiden eettinen ohjeisto, ottaisi kantaa. Ja ehkä siihen niin kuin voisi vielä niin kuin muistutuksena, tai ainakin oma kokemus on se, että kun ollaan tietysti paljon tehty yhteistyötä sekä somevaikuttajien kanssa, jotka eivät ole toimittajataustaisia, että sellaisten kanssa, joilla on se toimittajataustainen, niin siihen liittyy varmasti siihen luottamuksen tosi paljon se kyky hankkia seulaasta tietoa. Ja sen takia just tämä aiemmin mainittu luotettavan somevaikuttajan käsikirja on kyllä sellainen työkalu ihan jokaiselle, olit sitten yrityksen tai organisaation somevastaava tai sitten ihan omaa someasi tekevä. Eli se, että se tiedon varmistaminen ja oikeellisen tiedon hakeminen ja erityisesti myös väärän tiedon korjaaminen. Eli se, mitä tuossa somevaikuttajakyselyssä on tullut paljon esille, on myöskin se, että tietoa myös jaetaan ilman, että siihen on välttämättä tutustuttu kunnolla. Eli saatetaan jakaa joku linkki tai käydä kommentoimassa jotain juttua ilman, että ollaan itse edes sitä luettu. Ja sanon tässä vielä muistutuksena, että hei, käykää somevaikuttajat, jotka olette linjoilla, niin vastaamassa tuohon somevaikuttajakyselyyn, missä sitten teidän näkemyksiä näihin samoihin luottamukseen ja tiedon hankintaan liittyviin kysymyksiin, koska se on itse asiassa niin kuin tiedon demokratian kannalta hirveän tärkeä asia, että somessa käsitellään kaikenlaisia asioita erilaisista näkökulmista, että tämä viimeisen parin kuukaudenkin keskustelu on hyvä esimerkki siitä, että kaikenlaista keskustelua
keskustelua tarvitaan, että niin kauan kuin se pysyy rakentavana. Että se on tosi tärkeää. Joo, ja sitten mä ehkä vielä lisäisin sen, mikä ei välttämättä niin kuin näy tai mitä ei ymmärretä, kun puhutaan toimittajista ja journalisteista, niin heillähän on tyypillisesti takanaan, jos he toimivat osana journalistisia organisaatioita, niin sen organisaation resurssit. Ne eivät, silloin kun he toimittavat sitä kansalaiselle, joko sähköisessä mediassa tai painetussa tai digimediassa, niin ei se silleen välttämättä tule esille, mutta heillähän on se koko valtava instituutio ja sen kyky hankkia tietoa ja sen kyky toimittaa lainopillista tukea ja sen kyky olla niin kuin kaiken näköisessä, niin kuin, että mitä, jos on aivan yksin, niin sellaista ei ole. Että on, siinäkin on eroja. Toi on tosi hyvä pointti, ja mä itse asiassa kerronkin tähän yhden ratkaisun teille vaikuttajille, jotka olette siellä linjoilla. Hei, kiitos Tuija, nyt tässä kiitos. Vaiheessa me siirrytään ohjelmassa eteenpäin, ja tänne jäi muutamia kysymyksiä vastaamatta, niin Tuija voi varmaan tuolta linjojen kautta vielä chattiin mahdollisesti laittaa kommentteja, ja tosissaan tästä webinaarista tulee tallenne kaikille ilmoittautuneille, ja tästä tutkimuksesta tulee sitten vielä erillinen kooste, että tätä tutkimusmateriaalia me ei nyt tässä vaiheessa lähetetä tällaisenaan, vaan tästä tulee sitten vielä ihan erillinen ladattava kooste, ja me lähetetään se linkki teille kaikille, että pääsette sitten tutustumaan ja hyödyntämään oman työnne tukena myöskin vielä sitä tutkimuskoostetta ja tutkimusaineistoa. Mutta nyt vielä tässä lyhyenä kommenttipuheenvuorona se, että mitä tämä nyt sitten tarkoittaa vaikuttajamarkkinoinnin kannalta, mitä nämä tulokset sen näkökulman kannalta sitten tarkoittaa. Ja kyllä mä näen, että hyvin paljon on tässä kysymys nimenomaan siitä inhimillistämisestä, että sen vuorovaikutuksen tulisi olla ihmisten välistä ja ne ihmiset on tosi tärkeässä roolissa ja se, että me yrityksissä ja organisaatioissa ja yksilöinä siellä somessa tuodaan ne persoonat peliin, niin se on tosi tärkeää ja mitä enemmän tätä tekoälypohjaista tekemistä tulee, niin sitä tärkeämpää se on, että meillä on myös niitä ihmisiä, jotka seuloo sitä tietoa, jotka käy sitä keskustelua ja jotka on mukana siinä luovan työn tekemisessä. Ja toinen tärkeä asia, joka liittyy tähän vuorovaikutukseen, on sitten se osallistaminen. Eli se, että ehkä jos ajatellaan vielä niin kuin vaikuttajamarkkinoinninkin syntyä, Ping Helsinki on perustettu 2016. 2015 me järjestettiin ensimmäinen Ping Helsinki-niminen tapahtuma. Ja mä oon itse ollut nyt yrittäjänä tässä toimialalla 10 vuotta, niin siitä ajasta, kun ollaan lähetetty ikään kuin valmiita briefejä tai valmiita ohjeita, että kertokaa tai markkinoitkaa näin, niin ollaan tultu jo monta askelta eteenpäin. Ne olisi tosi tärkeää muistaakin se, että niillä vaikuttajilla on yleensä se paras tieto siitä teidän kohderyhmästä, teidän yleisöstä ja siitä, että millä lailla he voivat sitten olla auttamassa siinä vuorovaikutuksessa ja tuomassa omia näkemyksiään sekä sitten myöskin niitä omien seuraajiensa näkemyksiä, ajatuksia, ideoita, toiveita ja tarpeita. Ja sitten tietysti kolmas näkökulma, joka liittyy sitten tähän mediaympäristön muutokseen, on tämä ilmiöittäminen. Eli ihan tässä viime viikkoinakin on nähty useita otsikoita päämedioissa, missä somevaikuttajat nostetaan sinne ihan otsikoiden kärkeen. Ja se on tosi tärkeää tietysti myös huomioida, kun lähdetään sitä vaikuttajamarkkinointia miettimään. Että se ei ole niin kuin mikään erillinen asia, vaan se on osa tätä meidän hybridiä mediaympäristöä. Ja on tosi tärkeää huomioida se kokonaisuus, kun sitä suunnittelua tehdään. Ja tietysti se siellä kaiken keskiössä, niin kuin tässä tuli hyvin vahvasti esiin tässä tutkimuksessakin, ja erityisesti siinä meidän keväällä tekemässä pulssikyselyssä näille yrityksille ja organisaatioille, eli se arvopohjaisuus, se, että on ne yhteiset arvot, kun lähdetään sitä tekemistä tekemään. On se vastuullisuuden vaade siellä kaiken tekemisen, että te toimitte vastuullisesti yrittäjänä, vaikuttajat toimii vastuullisesti, ne sisällöt ohjaa vastuulliseen toimintaan. Ja sitten totta kai tämä diversiteetin vaade otetaan huomioon, erilaiset kohderyhmät, saavutettavuus, maahanmuuttajataustaiset ihmiset, erilaiset sukupuolivähemmistöt, tekstin ja kuvan ja äänen mahdollisimman helppo ja ymmärrettävyys ja luettavuus. Eli ihan tämän tyyppiset asiat on tosi tärkeää ottaa huomioon siinä vaikuttajamarkkinoinnin suunnittelussa. Ja tämän tutkimuksen perusteella voidaan todellakin sanoa sitä, että vuorovaikutuksen vaade on selkeästi kasvanut. Sitä odotetaan kaikilta toimijoilta ja se kasvaa edelleen. Ja käytännössä siis tämä tarkoittaa silloin sitä, että on tosi tärkeää
olla myös niissä omissa kanavissa. Eli silloin, kun esimerkiksi somemainontaa tehdään, niin saatetaan tavoittaa tosi hyvin ihmisiä, mutta siellä se keskustelun käyminen siellä mainoskanavassa saattaa olla lähes mahdotonta. Ja toisaalta tämä on tietysti mediayhtiöille mielenkiintoinen haaste, että miten sitä vuorovaikutusta voitaisiin ehkä sit lisätä myös niissä kaupallisissa muissa kuin somevaikuttajien kanavissa. Ja toisaalta sitten tämä ihmisiä ja inhimillistä markkinointia tarvitaan enemmän kuin koskaan, ja meitä somessa toimivia toimijoita on myös enemmän kuin koskaan. Et Tilastokeskus julkaisi tuossa 2 viikkoa sitten tilaston, jonka mukaan Suomessa on 30 000 ainakin joskus myös ammatikseen somevaikuttamista tekevää henkilöä. Se on aikamoinen määrä, ja se tietysti selittää myös sitä, että se joukko, johon sitä luottamusta on, ja joiden kanssa se luottamus on vahva, niin se on tietenkin paljon pienempi osa siitä kokonaisuudesta kuin vaikka 10 vuotta sitten, kun meillä oli vain pieni joukko niitä vaikuttajia, joilla lähes jokaisella oli se parasosiaalinen suhde niihin omiin seuraajiinsa. Ja sen takia onkin tosi tärkeää huolellisesti kiinnittää huomiota siihen vaikuttajan valintaan ja pyrkiä arvopohjaisesti löytämään ne oikeat kumppanit. Ja se myös vaikuttaa tosi vahvasti siihen viestin läpimenoon ja uskottavuuteen. Ja tämä koskee totta kai yrityksiä ja organisaatioita, jotka etsii niitä vaikuttajia yhteistyöhön, mutta yhtä paljon myös vaikuttajia, jotka miettii, että minkälaisiin yhteistyöihin meidän tulisi lähteä ja mihin me sitten taas ehkä ei lähdetä. Ja sitten ehkä neljäntenä näkökulmana vielä se, että sitä yhteiskunnalliseen keskusteluun osallistumista odotetaan meiltä kaikilta. Sitä odotetaan meiltä yritysten toimitusjohtajilta ja perustajilta, sitä odotetaan somevaikuttajilta, sitä odotetaan yrityksiltä ja organisaatioilta. Ja tämä sosiaalinen media on myös vuorovaikutteiselle kansalaisviestinnälle ihan todella mahtava paikka. Meillä kaikilla on mahdollisuus olla mukana siinä keskustelussa, meillä kaikilla on mahdollisuus muuttaa maailmaa. Ja mun mielestä oli tosi havahduttavaa, kun olin tuossa elokuun lopussa johtajatule-tapahtumassa, ja Fatim Diarra siellä sanoi, että ei se, miten kovaäänisiä ovat pahat äänet, vaan se, jos hyvät äänet hiljenevät. Eli se on tosi tärkeää, että me muistettaisiin, että niistä hyvistä asioista tulee puhua ja pitää meteliä, jotta sitten asiat menee oikeaan suuntaan tässä meidän yhteiskunnassa. Ja mitä me sitten Ping Helsingissä tehdään, niin me tietysti pyritään auttamaan siihen, että me luodaan niitä vaikuttavia ja onnistuneita kampanjoita, ja meidän tavoite on se, että me pystyttäisiin auttamaan siinä sun duunissa niin, että sun tekeminen olisi mahdollisimman helppoa. Me rakennetaan sitä ajatusjohtajuutta monikanavaisesti, se voi olla myös B2B-ajatusjohtajuuden rakentamista, ja me vahvistetaan sitä tuloksellista ja avointa vuorovaikutusta. Ja niin kuin mä lupasin tuossa aikaisemmin, niin me ollaan myös rakennettu tämmöinen oma Impact-yhteisö ja Impact-työkalu, jonka kautta me tuetaan sitä vaikuttajien osaamista nimenomaan tähän yhteiskunnalliseen vastuullisuusviestintään liittyen. Ja kun Tuija sanoi tuossa, että vaikuttajat on usein tosi yksin, niin me pyritään siihen, että me voitaisiin tarjota tämän yhteisön kautta tukea siihen työhön. Me myös tarjotaan someturvan lisenssi, jota kautta on mahdollisuus saada sitten psykologista tai oikeudellista turvaa ja tukea, jos sitten sellaisia tilanteita tulee, ja tietysti me pyritään koko ajan luomaan uusia yhteyksiä tiedeyhteisöihin päin, jota kautta saadaan sitä luotettavaa tietoa sitten myöskin jakoon sinne somevaikuttajille. Ja mitä tämä Ping Impact-yhteisö sitten mahdollistaa teille organisaatioiden yritysten edustajille? Ennen kaikkea se mahdollistaa just niiden vaikuttajien löytämisen, jotka jakaa sen yhteisen arvomaailman ja joilla on halu tehdä siitä teidän vaikuttavuusviestinnästä, niistä yhteiskunnallisista teemoista, aidosti kaksisuuntaisia keskusteluja siellä omissa kanavissaan. Ja me ollaan rakennettu siihen tämmöinen kohderyhmäkuuntelun malli, jonka avulla me pystytään lisäämään asiakasymmärrystä ja tuomaan arvokasta tietoa siihen just teidän liiketoiminnan tai tavoitteiden eteenpäin viemiseen. Ja sen kohderyhmäkuuntelun avulla me voidaan selvittää niitä teille tärkeiden kohderyhmien mieltymyksiä, asenteita, haasteita ja näkemyksiä, ja yhdessä sitten vaikuttajien kanssa viedä ne käytäntöön ja kampanjoihin ja sitä kautta viedä sitten eteenpäin. Ja kaiken tietysti Ping Helsingin tekemisen taustalla on tämä vanha tuttu win-win-win-win. Eli kun lähdetään tekemään sitä vaikuttajayhteistyötä, niin otetaan se vaikuttaja mukaan, huomioidaan, että me puhutaan hänen elämästään, hänen seuraajilleen, yhdessä hänen kanssaan.
Ollaan tosi selkeitä niistä tavoitteista ja mittareista, määritellään ne ja mietitään, että miten ne tukee sitä teidän liiketoimintaa, teidän organisaation kokonaistavoitteita. Muistetaan, että somessa tosi tärkeä rooli on sillä, että se yleisö, joka siellä somessa on, saa siitä sisällöstä aidosti jotain lisäarvoa. Ja tietenkin me pyritään oivalluttamaan, auttamaan teitä miettimään, että mikä se teidän yhteiskunnallisen maailmaan muuttavan tarinan tapa voisi olla. Mutta näillä sanoilla haluan nyt sitten toivottaa seuraavaksi tervetulleeksi tänne meidän Suompään Sannan. Sanna on meidän markkinointi- ja viestintäjohtaja ja hän tulee kertomaan nyt aivan upeasta muutostöissä asenneilmapiirikampanjasta, joka on yksi Ping Helsingin tapa muuttaa maailmaa. Kiitos Inna. Ihan mahtava päästä kertomaan tästä äärimmäisen tärkeästä kampanjakokonaisuudesta, mikä on meidän syksyn ja oikeastaan koko vuoden isoin kampanjakokonaisuus. Mä ihan lyhyesti kerron tässä alussa siitä, että mistä on lähtenyt käyntiin, mutta mä annan tosi paljon tässä tilaa nyt näille äänille, jotka ei välttämättä saa niin paljon tilaa eikä kuuluvuutta somessa tai muuallakaan. Eli tässä on paljon erilaisia tarinoita ja saatte ne sitten tässä kuulla ja nähdä. Tämä kampanjakokonaisuus on tietysti lähtenyt ihan liikkeelle siitä, että ollaan tunnistettu, että suomalaisessa yhteiskunnassa on työelämässä aika paljon semmoista niin kuin asennevammaa sitä kohtaan, että miten me suhtaudutaan toisista kulttuureista tuleviin ihmisiin, minkälaisia kielitaitovaatimuksia siellä on ja näin poispäin, että miten me saataisiin tästä meidän yhteiskunnasta paljon vastaanottavaisempi eri kulttuurisista taustoista tuleville ihmisille. Ja meidän ihana strategi Varpu Rusila on ollut tämän koko kampanja-idean äiti. Hänellä on oma Her Finland-yhteisönsä, jossa hän on käynyt keskusteluja erilaisista kulttuurisista taustoista tulevien ihmisten kanssa ja siellä on todella vahvasti tunnistettu se tarve sille, että tästä asiasta pitää puhua ja meidän pitää oikeasti saada sitä asennemuutosta aikaan. Ja mä näytän tässä ensimmäisenä Diana Rantamäen videon, joka varmasti heti kertoo sen, että miksi meidän pitää tälle asialle jotain tehdä. We are leaving Finland for the Philippines to trade snow for sand. Here's my story. I graduated as computer engineer in Philippines. I have worked as a marketing assistant in Abu Dhabi before I arrived here, and even with a Finnish passport, it was still so difficult for me to get a job. If you're not as fluent as the locals when it comes to speaking Finnish, then you might just end up like me, working in a hotel as a housekeeper or working in a kitchen as a sushi chef, even though I don't even eat sushi. Being a mom in Finland is amazing. Being a first-time mom in Finland, it's difficult. It is more fun to raise kids in the village. In the end, while Finland is a safe and secure country, it is essential to remember that happiness isn't always tied to stability and security. It's important to ask yourself if you're genuinely happy living here. And that is why. Tässä kampanjakokonaisuudessa on mukana yhteensä 20 erilaisista kulttuurisista taustoista tulevaa somevaikuttajaa, ja heistä osa kertoo oman tarinansa ja osa kertoo ihan konkreettisia vinkkejä siihen, että miten me voitaisiin itse muuttaa omia asenteita, miten me voitaisiin omissa työyhteisöissä tehdä asioita toisin, jotta tämä ilmapiiri muuttuisi. Ja tässä on mukana paitsi nämä upeat somevaikuttajat, niin yli 20 erilaista organisaatioa, esittelen ne tuossa tämän slaidin jälkeen tarkemmin, jotka ovat olleet mukana mahdollistamassa tätä kampanjaa ja osallistuneet tosi vahvasti viestintätyöhön myös. Näytän tässä seuraavaksi Jasmin Haminin ihan vielä konkreettisia vinkkejä ja hänen tarinansa myös sitten tähän taustalle. Eikö ovi aukea työpaikalle? Kop, kop. Miltä tuntuisi, jos esteenä olisi oma nimi? Oho, katos, katos. Valitettavasti tämä on todellisuutta monelle. Tutkimuksen mukaan saman työkokemuksen omaavista hakijoista työpaikan sai todennäköisimmin se, kenellä oli suomalainen nimi. Lisäksi jopa 39% ulkomaalaisista osaajista miettii poismuuttoa Suomesta. Mä haastankin sut nyt miettimään, miten meistä jokainen voisi edistää kulttuurin moninaisuutta työpaikoilla ja huolehtia siitä, että ketään ei syrjitä. Eli tämä asennemuutos ei ole vain jonkun vastuulla, vaan se on aidosti ihan meistä jokaisen. Ja tässä mukana tämä upea porukka, erilaisia yhteistyökumppaneita, jotka on mahdollistamassa tätä kampanjaa. Kiitos kaikille teille, jotka olette siellä varmasti tälläkin hetkellä kuuntelemassa.
Tämä on vaatinut tosi paljon myös teidän panosta, ja olette upeasti tuoneet omissa kanavissa esille tätä kampanjaa ja osallistuneet keskusteluun. Täällä on koulutusalan organisaatioita, kaupunkien oppilaitoksia ja kansalaisjärjestöjä. Tämä kampanja on tehty isosti yhdessä ja isolla sydämellä. Ja tässä vielä 22 upeaa vaikuttajaa, jotka on mukana tässä kampanjassa ja tuoneet oman äänensä ja oman tarinansa mukaan tähän keskusteluun. Kolme vinkkiä positiivisen asenneilmapiirin työpaikoilla maahanmuuttajien ja syntyperäisten suomalaisten välille. Yksinkertaisen ja helposti ymmärrettävän suomen kielen käyttäminen. Ymmärrätkö, mitä mä selitän? Joo, mä ymmärrän kaiken, herra Dauner. Miksi me puhutaan näin? Tarvittaessa sanotun toistaminen kehollista näyttämistä hyödyntäen. Ei alhaalla, ylhäällä. En ylä! Tietu. Mautun. Työntekijöiden kulttuurierojen ymmärtäminen. Herra Dauner. Älä sano, herra Kari. Miten sitten? Erinomaisuutenne, ylhäisin. Sano Dauda. Miks? Eikö sä oo enää pomo? Ja tämä kampanja on todellakin ollut paitsi näiden vaikuttajien kanavissa, niin tämä on näkynyt myös tosi vahvasti mediassa. Tähän osana tätä tekemistä on liittynyt myös mediatyö, mitä me Pink Helsingissä ollaan tehty, mutta sitten myös ihan kaikki te upeat organisaatiot, jotka olette tässä mukana, niin olette tosi hienosti ja aktiivisesti osallistuneet keskusteluun ja tuoneet myös omia näkemyksiä esille mediassa. Ja voin paljastaa, että tämä kampanja on jo tähän mennessä tavoittanut yli 3 miljoonaa silmäparia, mikä on aivan mieletön määrä, ja tämä kampanja on edelleen käynnissä. Et ollaan kyllä todella ylpeitä ja onnellisia siitä, että tämä on saanut sen näkyvyyden ja tavoittavuuden, mitä me lähdettiin tässä hakemaan, ja tämä tärkeä asia on toivon mukaan jokaisessa organisaatiossa keskustelun alla, ja lopuksi tässä kyllä haastankin meidät kaikki tähän keskusteluun mukaan. Ja se vielä, että mitenkä jokainen yritys tai organisaatio voisi lähteä mukaan yhteiskunnalliseen keskusteluun, niin sitä kannattaa kyllä miettiä ja funtsia, että mikä olisi semmoinen tapa, millä lailla voisi lähteä liikkeelle siinä. Niin ihan semmoinen kevyin tapa on se, että lähtee osallistumaan näihin keskusteluihin, esimerkiksi tähän muutosteista kampanjaan liittyen, että aktiivisesti osallistutte keskusteluun yhteiskunnallisesti tärkeiden teemojen osalta, mitkä on teille myös tärkeitä. Ja sitten se, että et niin kuin ymmärretään se, että meistä kukaan ei ole valmis, me ollaan kaikki niin kuin matkalla ja voi vähän niin kuin pienemmistäkin asiakokonaisuuksista lähteä liikkeelle. Ja sitten tietysti on mahdollista aina, että kun on tämmöisiä laajempia kokonaisuuksia, niin lähteä siihen sitten mukaan, jolloin sitten pääsee siinä myös tutuiksi siihen yhteiskunnallisen vaikuttamisen tekemiseen ja saa siitä sitten hyviä arvokkaita kokemuksia, jotta voi sitten mahdollisesti jatkossa tehdä ihan itsenäisesti omia juttuja. Mutta nyt lopuksi mä haastan sut siellä, eli keskustele tänään tai tämän viikon aikaan sun kollegan kanssa vaikka kahvipöydässä siitä, että mitenkä teillä voitaisiin edistää kulttuurista moninaisuutta siellä teidän työarjessa. Ja sitten kun siellä on markkinoinnin ja viestinnän ammattilaisia, niin laitan tähän loppuun vielä Joshin videon, koska tässä on hyvä viesti kaikille meille, mitä kaikkea olisi syytä ottaa vielä huomioon. Morjesta! Kuinka voin auttaa? Yeah, hi. I'm sorry, I don't speak Finnish very well. Is it okay if we just do this in English? Totally. English is fine. I mean, as you know, every Finnish person speaks English. Okay, what a relief. That's perfect. Yeah, so I was just needing help. Yeah, you know, actually most of our services can all be done online, so you really should just go to the website and take care of it there. So I've actually already been... Yeah, no, just trust me. It's gonna be easier for you to do it online. Yeah, I got it. Go online. Okay, perfect. Hey, Solive! Siinä. Kiitos. Ihan mahtavaa. Kiitos, Sanna. Siis tulee melkein vähän semmoinen herkistynyt olo, että kommentit. Ja kiitos kaikille niistä kommenteista. Siellä oli paljon myöskin vaikuttajia ja kumppaneita linjoilla. Ja tuntuu, että tämä kampanja on ollut muidenkin kuin meidän mielestä mahtava juttu. Ja
ennen kuin mennään noin kysymyksiin, joita on täällä kyllä, mutta haluan sanoa myös semmoisen, että me tosi mielellään Bing Helsingissä ollaan myös muissa tämmöisissä yhteiskunnallisissa teemoissa luomassa tällaisia isoja kampanjoita. Eli me ollaan jo tunnistettu tiettyjä aiheita, esimerkiksi koulukiusaamiseen liittyen yksi organisaatio oli meihin yhteydessä viime viikolla. 2 viikon päästä me ollaan menossa eduskuntaan kouluttamaan poliitikkoja siitä, että miten ylipäätään poliitikkojen tulisi viestiä nuorten kanssa. Me ollaan mukana ehkäisevän päihdetyön isossa seminaarissa puhumassa siitä, että miten niin kuin somessa päihteet liikkuu ja miten nuoria pitäisi siihen liittyen valistaa. Tietysti nuorten mielenterveys on asia, joka koskettaa meitä kaikkia. Eli jos siellä on joku semmoinen teema, mikä teitä kiinnostaa, niin ei huolta. Tämmöistä 100 000 kampanjaa ei tarvitse lähteä tekemään yksin, vaan siihen voidaan löytää tapa ja kumppanit. Ja meille kaikista mieluisinta olisikin se, että sieltä löytyisi 1, 2, 3 yritystä tai organisaatiot, jotka haluaisi lähteä tekemään tällaista, ja sitten me voitaisiin yhdessä lähteä kasaamaan tällaista hienoa joukkoa, jotka haluaa viedä sitä keskustelua eteenpäin. Silloin ne kustannukset pysyvät kaikille kohtuullisena, ja me voidaan nyt sanoa ylpeästi rintarottingilla, että meillä on siihen malli, miten tällainen keskustelu saadaan aikaiseksi, ja meillä on myös paljon vaikuttajia tuossa meidän Impact-yhteisössä, jotka oikeasti haluaa olla mukana vuorovaikuttamassa ja viemässä näitä keskusteluja eteenpäin. Kyllä. Mutta hei, muutama kysymys tuolla tuli, eli tässä kysyttiin, että osaatteko sanoa, kuinka moni noista 3 miljoonasta on Suomessa? Oliko meillä siitä jo jotain? Mulla ei ole kyllä siitä nyt ikävä kyllä sitä jakaumaa. Siis suurin osahan näistä vaikuttajista on siis niin kuin ylipäätään he asuu Suomessa. Että Diana taisi olla ainut, joka on jo muuttanut pois. Et siinä mielessä, että heillä on kyllä yleisöä tosi paljon myös Suomessa. Joo, ja tietysti tässä on niin kuin pohjana ollut nimenomaan se arvopohjainen vaikuttajakartoitus, koska tässä oli tavoitteena vaikuttaa nimenomaan Suomessa asuviin maahanmuuttajataustaisiin ihmisiin, niin me oltiin siinä vaiheessa jo tehty ne vaikuttajavalinnat niin, että lähtökohtaisesti heidän yleisönsä ovat Suomessa. Kyllä, ja toki tässä on myös maksettua mainontaa mukana, millä sitten tietysti kohdennetaan niitä sisältöjä vielä tänne Suomeen. Että nimenomaan, on, kyllä. Joo. No onko tästä kampanjasta olemassa jotain tietoa myös englanniksi? On. Siis meidän sivulta löytyy ihan se peruskampanjakooste, että siellä on joo, myös englannin kielellä siellä. Koska täältä oli tullut kommentti, että Helsingissä asuvat kansainväliset osaajat olisivat varmaan tosi kiinnostuneet, että ehkä tämä on meille Ping Helsingillekin hyvä haaste, että muistetaan tehdä vähän englanninkielisiäkin somepostauksia ja ehkäpä jotain nostaa mainontaankin myös englannin kielellä niin, että saadaan tavoitettua myöskin heidät. Joo. No oliko tässä jotain sellaista, mikä yllätti? No ehkä se, että tietysti vähän mietittiin sitä, että tuleeko tästä kauhean kriittistä keskustelua, semmoista niin kuin ikäväsävyistä, että tuleeko semmoisia niin kuin tyyliin rasistisia kommentteja sinne vaikuttajien sisältöihin, mutta on tullut tosi vähän. Että se keskustelu on tosi semmoista rakentavaa ja hyvässä hengessä. Että mä luulen, että siis tämä kampanjahan suunniteltiin jo niin kuin alkuvuonna, jolloin tavallaan nämä pahimmat rasismikeskustelut ei ollut vielä edes tulleet. Että tämä aihe on tietysti ollut muutenkin esillä. Että voi olla, että ihmiset on jotenkin jo niin kuin tajunneet, että tässä on niin kuin, että mitä sä voit sanoa ja mitä sä et voi sanoa, että on luotu semmoista pohjaa sille. Mutta että onneksi on pysynyt semmoisena, niin kuin, että on jotenkin tosi sellainen toiveikas ja valoisa olo, että tilanne oikeasti muuttuu. Että se on niin semmoista niin kuin, tosi paljon semmoista yhdenmukaisuutta siinä, että nyt. Pitää muuttaa toimintaa, ja ei ole ollut sitä semmoista ikävää kommentointia, se on ollut positiivinen yllätys. No ihan mahtavaa kuulla, ja täällä oli vielä kysytty myöskin sitä, että miten kampanja on konkreettisesti toteutettu, ja jos se teitä kiinnostaa, niin laittakaa ihmeessä viestiä, Ping Helsingin asiantuntijat tulee tosi mielellään kertoa teille tarkemmin siitä, että miten tämmöinen kokonaisuus saadaan toteutettua, ja minkälaisia steppejä siinä matkan varrella täytyy ottaa, mutta täytyy tässäkin yhteisesti vielä antaa suurkiitos Rusila Varpulle, joka nyt on parhaillaan matkalla Lontoosta Suomeen. Hän on ollut siellä eilen tekemässä Suomen maakuvatyötä, ja kyllä tämä kyseinen kampanja on toteutettu vahvasti Varpun jalkatyöllä. Et hän on tavannut tuossa alkuvuoden aikana 10 yrityksiä, organisaatioita ja julkishallinnon toimijoita, joille hän on esitellyt tätä ideaa ja saanut heidät innostumaan ja ymmärtämään tämä tärkeys. Ja tosissaan, niin kuin Sanna sanoi, niin tämä idea syntyi vuosi sitten marraskuussa, jolloin ei ollut mitään tietoa tämänhetkisestä yhteiskunnallisesta muusta keskustelusta tämän aihepiirin tiimoilta. Ja ei olisi kyllä voinut tämä ajankohta sattua parempaan aikaan tälle lanseeraukselle. Mutta hei, kiitos Sanna tosi paljon. Kiitos. Ja katso säkin vielä tuolla chatin kautta, että jos sinne jäi joku kysymys vastaamatta, niin käy vastaamassa. Niin tuhannet kiitokset. Kiitos.
Ja haluan vielä tässä yhteisesti myös kiittää kaikkia teitä upeita vaikuttajia, jotka olette tässä kampanjassa mukana. Se on ihan hurjan tärkeää työtä, mitä te teette. Ja meidän tavoite on se, että me päästäisiin järjestämään vielä tässä loppusyksyn aikana myös teille kaikille, jotka olette tässä mukana. Ja kaikille, joita tämä asia kiinnostaa, on ihan erillinen oma tilaisuus yhteistyössä tässä kampanjassa mukana olevien organisaatioiden kanssa. Mutta nyt me mennään eteenpäin meidän ohjelmassa. Meidän yhteistyökumppani Meltwater, eli Valtteri Pärkkilä Meltwaterilta tulee nyt sitten kertomaan siitä, että miten somevaikuttajat vaikuttaa somekuunteluun ja voidaanko me tehdä siellä somessa jotain kuluttajatutkimustakin ja mitä se käytännössä tarkoittaa. Terve vaan. Tervetuloa. Joo, puhutaan tänään somevaikuttajien vaikutuksesta tuohon somedatan käyttöön. Ja mä oon siis Valtteri Pärkkilä Meltwaterilta, toimin ratkaisukonsulttina ja vastaan siitä, että meidän työkalut, ratkaisut, joita tarjotaan asiakkaille vastaa siihen tarpeeseen. Meilläkin alkaa olla jo aika paljon erilaisia työkaluja ja ratkaisuja. Puhutaan siis vähän tänään siitä, että mihin somedataa organisaatiot oikein käyttää. Sitten mä näytän yhden esimerkin tällaisesta kuluttajatutkimuksesta, joka on tehty muotitrendeistä lännessä ja myöskin Aasiassa, ja sitten vähän mitä teknologian kehitys mahdollistaa tämmöisessä somedataan pohjautuvassa kuluttajatutkimuksessa. Ja maininta vielä tuosta meidän uudesta Suomen asiakasyhteisöstä meidän tuolla yhteisösivuilla loppuun. Voidaan jatkaa keskustelua siellä. No jos mietitään, että mitä eri tasoja oikeastaan somedatan käytössä on, kun puhutaan tämmöisestä avoimesta somedatasta, niin someseuranta on oikeastaan semmoista, missä laitetaan hakuun joku tietty aihe ja sitten jos siellä tapahtuu jotain, niin siitä saadaan hälytyksiä ja siihen reagoidaan, aika reaktiivista tekemistä. Sitten ehkä somekuuntelu on seuraava taso, jossa taas sitten katsotaan dataa tietyltä aikajaksolta, että katsotaan vaikka, että mitä tapahtuu tänä kesänä kesäviiva-elokuussa ja mitä me voidaan päätellä sen datan käyttäytymisestä, mitä havaintoja voidaan tehdä. Ja sitten kun puhutaan kuluttajatutkimuksesta, niin silloin asetetaan vähän strategisemmalla tasolla kysymyksiä etukäteen, eli mitä me halutaan ymmärtää, mitä asiaa me tutkitaan. Et jos mietitään vaikka, no meillä on joku hypoteesi, että Suomessa vaikka kuluttajat on kaikkein kiinnostuneimpia vaikka uusiutuvista energioista, aurinkoenergiasta, niin onko se meidän, kertooko se data meille sitä ja asetetaan myöskin se niin kuin data sitten sen tutkimuskysymyksen mukaan. Tai se voi olla jotain muuta, että oletetaan, että tietyn ikäiset käyttää tiettyjä vaatteita tai vastaavaa, ja sitten tutkitaan, että kertooko se data, somedata meille näin. Meidän tutkimusten mukaan, että mihin brändit käyttää somedataa, niin noin 2/3 hyödyntää sitä osana markkinatutkimusta, samoin noin 2/3 asiakaskokemuksen mittaamisessa, ja vähän reilu puolet on integroinut sitä kohderyhmien segmentointiin. Ja tämä on kysytty siis markkinointipäättäjiltä nimenomaan. Isoja mahdollisuuksia somedatan käytössä. Some- ja uutisdata on aikamoinen kultakaivos, mutta se vaatii myös tosi paljon työtä, että päästään siitä raakadatasta sinne itse niin kuin näkemykseen. Ja aika montaa vaihetta, jotka usein edellyttää osaamista, asiantuntemusta ja aikaa. Ja nyt sitten tänäänkin on puhuttu tekoälystä aika paljon. Tekoäly ja tämmöiset kehittyneet niin kuin kielimallit, jotka analysoi ja ymmärtää asiayhteyksiä. Uudet innovaatiot on mahdollistanut sen, että esimerkiksi meillä on tosi paljon dataa olemassa. Pystytään tarjoamaan nyt sitten tekoälyn avulla paljon helpompia keinoja päästä tuolta pelkästä datasta hyödyntämään sit sitä ihan näkemyksen luomiseksi. Ja tässä nyt on esimerkkinä tämmöinen 3 vaihetta, mitä yleensä tarvitaan sieltä, että päästään sieltä datasta. Eli ensin data pitäisi tietysti strukturoida jotenkin, just vastaan nimenomaan siihen kysymykseen. Usein analyytikot sitten tutkii, että mitä havaintoja voidaan siitä tehdä, koostaa sitten analyysin ja sen jälkeen datan hyödyntäjät sitten usein vie sen päätöksentekoon.
Nyt kun puhutaan vaikka erityisesti Instagramista tänään, niin jotain tapahtuu Instagramin datalle Yhdysvaltojen vaalien johdosta. Silloin kun Trump tuli valituksi, niin havaittiin, että Instagramin data oli, ja myöskin Meta, Facebookia oli väärinkäytetty tämmöisessä, että miten vaikutettiin ihmisiin. Ja Meta erityisesti kavensi sitä, että mitä voidaan tehdä ja miten voidaan seurata tämmöistä avointa somedataa. Eli tämmöinen kehitys tapahtui, että ennen oikeastaan, jos puhutaan erityisesti Instagramista, niin pystyttiin seuraamaan kaikkia tämmöistä avoimia tilien tekemiä somejulkaisuja. Mutta sitten 2018 jälkeen oikeastaan Meta kavensi tosi paljon sitä, että mitä Instagramin seuranta on. Ja nykyään se on aika pitkälti pelkästään kreatorin bisnestilien postauksia. Tämähän tarkoittaa sitä, että se on hyvin pitkälti vaikuttajien dataa. Ja tämä on se, miten vaikuttajat liittyy nykyään läheisesti somekuunteluun ja kuluttajatutkimukseen sit sen datan pohjalta. Ja nyt kun puhutaan erityisesti Instagramin datasta, sama tilanne ei ole kaikkien muiden kanavien osalla. No mitä sitten tapahtui, vaikka se data kaventui aika paljon, niin teknologian kehitys vei sitten siihen, että tuli kuvan tunnistus esimerkiksi. Eli ei pelkästään pystytä tekemään tutkimusta sen kirjoitetun sisällön pohjalta, vaan pystytään analysoimaan etenkin vaikuttajien tuottamia kuvia ja jopa videoita nykyisin. Ja me pystytään ymmärtämään niistä kuvista, että mitä siinä tilanteessa tapahtuu, mikä se ympäristö on, onko se esimerkiksi tässä tapauksessa baari, kuinka monta henkilöä siinä on, minkä ikäisiä suurin piirtein, mitä siinä tehdään, eli nautitaanko alkoholia ja mitä brändejä mahdollisesti näkyy siellä. Eli me pystytään vaikka opettamaan tekoäly tunnistamaan tiettyjä logoja tai brändejä kuvista tässä kuvan tunnistuksessa. Eli alkuun Instagramin data aika paljon kaventui, keskittyi siihen vaikuttajiin, mutta nyt sitten kuvan tunnistus taas toi siihen uusia mahdollisuuksia ymmärtää, että mitä ne kuluttajat tekee siellä, tai vaikuttajat. Ja tässä esimerkkinä tämmöisistä kuluttajatutkimuksista, mitä me tehdään usein brändeille, riippuen ihan tarpeesta ja toimialasta tietysti, mutta tässä tutkittiin muotitrendejä, erityisesti haluttiin vertailla läntisen maailman Yhdysvaltojen muotitrendejä, kohderyhmiä ja tunnistaa vastaavan tyyppisiä kohderyhmiä sitten esimerkiksi Kiinasta. Eli voidaan analysoida myöskin kiinalaista somedataa tai muita aasialaisia somekanavia. Ja tässä raportissa niin tutkittiin 3 eri tällaista kohderyhmää tai löydettiin somedatan perusteella, mutta mä näytän esimerkkiä tästä tämmöisestä outdoor please, eli tämmöisestä ulkoilukohderyhmästä, mitä siitä voidaan tehdä. Me voidaan analysoida makrotason lukuja, että miten ero esimerkiksi sisältöjen kehitys länsimaissa, miten ne eroavat suhteessa taas Kiinaan. Kiinassa taas niin kuin esimerkiksi tämä outdoor please, tämmöinen ulkoilukohderyhmä, niin sisältöjen kasvu oli ihan valtava, eli melkein 90% verrattuna sitten taas se kasvu ei ole ihan yhtä kovaa, mutta paljon isompi tavoittavuus sitten taas länsimaissa jo valmiiksi. Eli makrotason lukuja voidaan analysoida. Mutta sitten kuvien tunnistuksen perusteella niin me pystytään sitten määrittelemään erilaisia kohderyhmiä ja tämmöisiä oikeastaan alaheimoja sieltä kohderyhmästä, eli näistä ulkoilusta pystyttiin sitten määrittelemään. Löytyi 3 tämmöistä erilaista heimoa, joilla on yhteisiä tekijöitä. Ja tässä erityisesti tässä somedatan pohjautuvassa kuluttajatutkimuksessa niin voidaan siis analysoida ja yhdistää kuluttajia mielenkiinnon kohteiden ja yhteisten motiivien mukaan, eikä pelkästään niin kuin perinteisessä kuluttajatutkimuksessa demografiadatan mukaan. Ja täältä löytyy esimerkiksi tämmöinen 3 eri heimoa, jotka oli tuommoiset niin kuin ulkoilijat, jotka käy yhdessä retkillä, sitten on niin kuin ehkä soolomatkailijat ja sitten tämmöiset city nomadit, jotka on tämmöisiä niin kuin kaupunkilaisia, mutta vaihtaa kaupunkiin helposti. Ja nämä oli 3 tämmöistä heimoa, jotka löytyi molemmista länsimaista että tuolta Aasiasta ja siellä sitten omia kuitenkin näiden väleillä niin kuin pikkusen erilaisia tekijöitä. Mitä me voidaan sitten analysoida esimerkiksi tämmöisen yhden heimon käyttäytymisestä, eli kohderyhmän alasegmentin, jos halutaan käyttää sellaista termiä, niin voidaan kuvista siis tunnistaa esimerkiksi, että minkälaisia asusteita käytetään, kun ne käy vaikka
ulkoilemassa jossain tota luonnossa, mitä asusteita käytetään yhdessä tyypillisesti, mitä brändejä siellä näkyy. Eli tuossa ollaan pystytty tunnistamaan esimerkiksi, että Nike, Ray ja Patagonia on kolme tärkeintä brändiä just tällä kyseiselle heimolle perustuen noihin kuviin, eikä niissä välttämättä sisällöissä usein niitä brändejä mitenkään mainita, vaan niistä kuvista pystytään tunnistamaan ja pystytään se tekoäly opettaa tunnistamaan näiden brändien erilaiset vaatteet tai asusteet. Ja tämä tietysti voi auttaa sit suunnittelemaan tietylle markkinalle yrityksiä, esimerkiksi Yhdysvaltoihin, jos halutaan mennä sinne markkinalle, niin mitä vaikka asusteita meidän pitäisi siellä markkinoilla, mitä värejä siellä pitäisi olla, mitkä kuluttajia eniten kiinnostaa. No, tämä on, mihin tyypillisesti somedataa kuluttajatutkimuksessa voidaan käyttää. Tuolla mustalla on tuollaiset mustalla pohjalla perinteisen somekuuntelun käyttötapaukset. Siellä on maineen seuranta, sisältöjen ideointi, voidaan vertailla vähän kilpailuihin, voidaan mitata kampanjoita. Mutta sitten tämä kuluttajatutkimus, strategisempi somedatan käyttö, sillä perusteella pystytään määrittelemään kohderyhmiä, niin kuin tuossa äskeisessä esimerkiksi pystytään tunnistamaan trendejä sieltä, että mitkä vaikka brändit tai mitkä tuotteet niin kuin niiden kuvien perusteella, niin mitä niitä käytetään, mitkä on nousussa. Brändimielikuvaa pystytään mittaamaan esimerkiksi online-arvosteluista ja asiakaskokemusta voidaan analysoida ja myöskin vaikka kilpailijoiden arvosteluja netistä, niin käyttää sitä dataa hyväksi. No nyt sitten mainitsenkin jotain tuosta, että myös videoanalyysiä voidaan tehdä, eli tällä hetkellä pystytään myös kuluttajatutkimus tekemään videoista, jossa pystytään tunnistamaan just logoja, pystytään tunnistamaan julkkiksi ja objekteja, että mitä siinä on tuolla mailla tuossa videossa ja sitten mikä se niin kuin ympäristö on. Ja tullaan tietenkin varmasti kehittää pidemmälle, mutta ehkä kuvan tunnistuksessa vielä monipuolisemmat keinot. Ja tässä nyt esimerkki vaikka meidän vaikuttajamarkkinoinnin haun työkalusta, mitä Pingikin käyttää, niin ehkä esimerkki siitä, että tekoäly ei kuitenkaan ole 100-prosenttisesti välttämättä tarkkaa ja osu aina oikeaan. Mä tein kuvahaun, eli hain henkilöitä, joilla olisi yllä suomalaisen jalkapallojoukkueen, eli HJK, annoin sille kontekstin, että puhutaan HJK:sta suomalaisen jalkapallojoukkueena, niin paita päällä, mutta monta kuvaa tuli tämmöisestä Gilla tai Jilla-tiimistä, miten se lausutaan, mutta tämä on ihan hauska esimerkki siitä, että tekoäly tunnisti tämän HJK-paidaksi, se oli aika lähellä, mutta ei kuitenkaan, että aika paljon tuli noita Gillan sisältöjä ja pelaajia, joka on itse asiassa niin kuin vaikuttajien perustama ja viihdealan henkilöiden perustava tämmöinen jalkapallojoukkue, niin ihan hauska esimerkki, että ei aina osu ihan oikeaan, joten usein siellä tarvitaan sitä analyytikon työtä myös tarkistaa se datan oikeellisuus silloin, kun tehdään kuluttajatutkimusta. Mutta yhteenvedona tästä, jos halutaan päästä sieltä somekuuntelusta, someseurannasta, strategisempaan somedatan käyttöön, olisi hyvä asettaa niitä kysymyksiä, miettiä, että mihin sitä käytetään ja strukturoiva se data jo valmiiksi sen kysymyksen mukaan. Ja sitten teknologia on tuonut uusia mahdollisuuksia analysoida kuvan tunnistuksen ja videoiden perusteella. Ja sitten se on paljon vaikuttajia, joiden dataa tässä nimenomaan käytetään ja jotka sitten myös ajaa näitä trendejä pitkälti. Ja pystytään tunnistamaan ja suosittelemaan organisaatioille myöskin tämmöisen tutkimuksen avulla, että ketä ne vaikuttajat on kussakin heimossa, kenen kanssa yhteistyötä pitäisi tehdä. Ja saadaan silloin tietysti parempi mätsi myös sen brändin ja vaikuttajan välillä. Ja sitten loppuun maininta, me ollaan julkaistu meidän Suomen asiakasyhteisö tuolla meidän M-Community-sivuilla, löytyy tuolta community.meltwater.com, ja siellä voidaan jatkaa keskustelua, jos haluatte tulla kertomaan vähän, että millaisia ehkä haasteita tai mahdollisuuksia olette kokenut tai näette nimenomaan somedatan käytössä silloin, kun se pitäisi viedä sieltä ehkä vähän reaktiivisemmasta niin strategisemmalle tasolle. Ja tuolla myös niin meidän asiakkaat, tuolla meidän asiakasyhteisössä, toi Suomen asiakasyhteisö on just julkaistu nyt kesän jälkeen, siellä voidaan käydä keskustelua suomeksi ja
verkostoituu ja me tullaan myös järjestämään sitten tapahtumia, jotka on suunnattu sitten meidän asiakasyhteisölle, jotka siellä on mukana. Ja sieltä voi sitten taas meidän palveluihin liittyen niin myöskin laittaa suoraan toiveita tuotekehitykselle. Eli voi äänestää vaikka uusista ominaisuuksista siellä, niin siinä muutamia hyötyjä, miksi kannattaa sinne tulla keskustelemaan ja liittymään. Kiitos. Kiitoksia, Valtteri. Ihan super mielenkiintoista. Tässä rupesi jo heti aivot hyrräämään, että meidän pitäisi varmaan mennä lounaalle ja vähän ruveta juttelemaan. Mua rupesi heti kiinnostaa tietysti se, että voidaanko esimerkiksi tätä kuvan tunnistusta ja videon tunnistusta hyödyntää myös tämmöisten yhteiskunnallisten aiheiden tunnistamiseen vai liittyykö se nimenomaan tämmöiseen tuotepohjaiseen? Joo, tämä on hyvä kysymys. Varmaan ne isommat mahdollisuudet, jos mietitään, että mikä se niin kuin ympäristö, mitä siitä voidaan havainnoida siitä kuvista, niin varmaan isommat mahdollisuudet on siellä niin kuin kuluttajatuotteessa tai tuotepohjaisessa, mutta mä oon kokeillut esimerkiksi tehdä noita vaikuttajahakuja, vaikka vaikuttajien sisällöt, joissa vaikka ollaan vaikka mielenosoituksessa tai puhutaan yhteiskunnallisista asioista, että jos voidaan jotenkin niin kuin miettiä, että mikä se asiayhteys on, millä voitaisiin niitä vaikuttajia hakea tai sisältöjä, jotka julkaisee sitten vaikka mielenosoituksiin liittyen, niin sieltä voi tulla jotain tosi mielenkiintoisia tuloksia, että kyllä sitä voi käyttää myös yhteiskunnalliseen. Joo, no mutta mielenkiintoista. Tuolla tuli kysymys, että tuleeko nämä sun esittämät slaidit ja esimerkit jakoon? Joo, hyvä kysymys. Joo. Voin laittaa slaidit jakoon ja sitten myöskin toi raportti, jossa kiinnostaa toi kuluttajatutkimus sieltä Yhdysvalloista niin, ja kiinnostaa, niin voin laittaa sen kanssa jakoon. Mahtavaa, niin sitä heti jo tuolla linjoilla kyseltiin. No miten sitten, jos nyt niin kun linjoilla on ihmisiä, jotka haluaisivat nyt päästä alkuun tämän somedatan hyödyntämisessä, niin miten siihen alkuun pääsee? Mitä se maksaa? Tämä on hyvä kysymys. Siinä varmasti vähän vaihtelee laajuuden mukaan, mutta sanotaan, että jos hinnoissa puhutaan, niin varmaan jostain 10 000 ylöspäin riippuen tuommoisen niin kuin markkinatutkimusraportin laajuudesta sitten. Ja sitten, että millä pääsee alkuun, niin tietysti olisi hyvä miettiä, että missä niitä omia tarpeita on ja ehkä semmoisia blind spotteja, että mitä dataa meillä ei ole. Että jos mennään vaikka, sanotaan, että halutaan laajentua Yhdysvaltain markkinoille tai halutaan laajentua vaikka Euroopassa, niin tunnetaanko me vaikka Ruotsissa niin kuin kuluttajan käyttäytymistä ja tunnetaanko me sitä markkinaa vai onko meillä vain jotain oletuksia, että tarvittaisiko me vähän dataa siihen pohjaksi. No onko sitten, jos ajatellaan sitten vielä vaikka pienempiä organisaatioita, niin onko jotain semmoisia niin kuin pieniä, että jos on niin kuin teidän työkaluja esimerkiksi käytössä, niin onko siellä jotain semmoista dataa, kun ainakin me ollaan huomattu meidän asiakkaiset esimerkiksi somessa ei välttämättä hyödyntää sitä omaa tiliä ja sen kaikki liiketoiminnallisia mahdollisuuksia, niin miten sä näet, että onko tässä ehkä vähän samanlaista, että teillä on paljon asiakkaita, joille ehkä on teidän joku someseuranta tai lehdistöseuranta tai vaikuttaja-alusta, mutta sitten ei välttämättä osatakaan ehkä hyödyntää tätä datapuolta. Joo, kyllä mä näen tosi paljon asiakkaissa, mitä kohta, jotka käyttää meidän palveluita, että jos vaikka kysyy, että no käytätkö niin kuin somedataa strategisesti, että käytätkö sitä vaikka tuotekehityksessä tai vastaavassa, niin sanotaan joo, mutta se todellisuus ei kuitenkaan ole näin, että se on tyypillisesti sitä reaktiivista käyttöä, että niin voisi miettiä tietysti sen, että mihin sitä somedataa niin kuin halutaan käyttää, että voitaisiko se ottaa osaksi vaikka tuotekehitystä tai voitaisiko se ottaa osaksi niin kuin sisältöjen tuotantoa, sisältöstrategioita. Mä näen tässä huiman mahdollisuuden nyt, kun teillä on tämä kvantitatiivinen data ja meillä taas on sitten se kvalitatiivinen kohderyhmäkuuntelu, niin parhaimmillaan me voitaisiin tässä lähteä vielä miettimään syvempää. Mehän ollaan Meltwaterin kanssa tehty yhteistyötä ainakin 6 vuotta, jollei kauemminkin jo, voi olla jo, se taisi olla jos ennen Pingin aikoja, kun meidän yhteistyö alkoi joskus lähes 10 vuotta sitten. Ja kaikkihan Ping Helsingin kampanjat mittaroidaan nimenomaan Meltwaterin CLEAR-työkalulla, ja sille meillä on paljon myös sitä omaa kokemusta siitä niiden työkalujen hyödyntämisestä, mutta että nyt me ollaankin meidän yhteisille asiakkaille järjestämässä tässä asiakastilaisuutta, niin ehkäpä me todella otetaan se lounas ja mietitään vielä tätä tuotteistusta myös yhdessä. Mut hei, kiitos Valtteri tosi kiitos paljon ja käy säkin tsekkaamassa toi chatti vielä, että jos siellä jäi joku kysymys vastaamatta, niin voit vielä sitä kautta käydä kuittaamassa. Ja tosissaan tämä Valtterin esittämä materiaali tulee vielä teille kaikille jälkikäteen ja samoin se linkki siihen kuluttajatutkimukseen. Kiitos paljon.
No niin, ihan mahtavaa. Teitä on edelleen siellä linjoilla yli 300. Mä oon ihan pökertynyt tästä niin kuin teidän osallistujien määrästä ja kiitos kaikille esiintyjille tähän mennessä. Seuraavana meillä on vuorossa paneelikeskustelu, mutta sitä ennen haluan muistuttaa siitä, että tämä on myös teille kaikille osallistujille loistava paikka verkostoitua samanmielisten, samoista asioista kiinnostuneiden ihmisten kanssa. Eli käykää hyödyntämässä toi linkkarilinkki ja käykää verkostoitumassa siellä. Ja käykää myöskin lataamassa meidän äänikirja Muuta maailmaa somessa, missä käsitellään tosi konkreettisesti juuri näitä asioita, joista olemme tänään tässä kuulleet, näitä esimerkkejä. Siellä on vielä runsas määrä lisää esimerkkejä sekä vaikuttajan näkökulmasta että yritysten ja organisaatioiden näkökulmasta. Ja nyt mulla on ilo kutsua tänne sitten Stagelle meidän vaikuttavuusviestinnän strategi Pinja Orre. Moikka Pinja! Moikka! Moi kaikille munkin puolesta täältä pikkusyötteeltä. No niin, ihan mahtavaa. Tämä on niin upeaa jotenkin kaiken kaikkiaan tämä niin kuin etäaika, kun voi osallistua eri puolilta ja meillä on täällä linjoillakin osallistujia eri puolilta Suomeen. Mutta nyt mä annan Estradin sulle, sä saat kutsua sit lauteille meidän panelistit. Kiitos Inna. Hei, ihan super mielenkiintoinen aamu takana ja meillä on tosi kiinnostava keskustelu edessä ja kaikille siellä linjoilla, jos olet nyt koko aamun istunut siellä, niin nyt voi olla ehkä hyvä hetki myös nousta ylös ja vähän pyöritellä käsiä ja ehkä jalotella, niin ollaan valmiita keskusteluun. Ja mä oon tosiaan Pinja Orre ja toimin Ping Helsingillä strategina ja asiakkuusvastaavana ja mulla on ollut myös ilo ja kunnia olla koordinoimassa näitä meidän somevaikuttajatutkimuksia, josta Tuija tänään kertokin. Ja tänään mulla on keskusteluseurana ihan mieletön porukka. Pitkän linjan somevaikuttajia, sisällöntuottajia, Tomas Gregov, Eino Nurmisto ja Jenni Belitz-Henriksson, tervetuloa mukaan. Sieltä saatiin ainakin, no niin, nyt tuli kaikkien kuvat sinne. Moikka Eino, Tomas ja Jenni. Terve, moi. Terve. Moi, kiva olla mukana. Mahtavaa. Hei, tänään meillä on aiheena vuorovaikutus ja käydäänkin vähän läpi näitä tämän aamun teemoja nimenomaan teidän vaikuttajien sisällöntuottajien näkökulmasta. Ja niin kuin me ollaan kuultu tästä tutkimuksesta, että te somevaikuttajat olette niitä vuorovaikutuksen mestareita. Ihan tutkitusti sitä keskustelua käydään eniten teidän kanavissa. Niin aloitetaan vaikka sillä, että kertokaa vähän, että millainen teillä on teidän omien seuraajien kanssa. Millaista vuorovaikutusta siellä on ihan vaikka päivittäisellä tasolla? Haluatko vaikka Jenni sieltä aloittaa? Joo, moikka. Mä sanoisin tuosta vuorovaikutuksesta, että se on aika sellaista arkista ja lämmintä, ja päivittäin käyn erilaisia keskusteluja mun seuraajien kanssa. Ja koen itse tosi tärkeänä sen keskustelun niin kuin myös mun puolelta, ja sitten moni on sellainen, joka mulle joskus vaikka kirjoittaa sinne DM:ään niin kuin ensimmäistä kertaa, niin vastaa aina silleen, että ihana, kun sä vastasit mulle. Että jotenkin on huomannut sen, että välttämättä niin kuin, halutaan kertoa jotain asiaa tai halutaan kirjoittaa vaikuttajalle, mutta ei välttämättä sit odoteta kuitenkaan sitä vastausta, mutta mä itse koen, että se on kyllä tosi tärkeä osa tota koko juttua. Just niin, ja mitä Tuija tuossa aikaisemmin viittasikin siihen, että kai se jotenkin liittyy siihen, että kaikilla meillä on tarve tulla nähdyiksi ja kuuluiksi, niin se on ihan mahtavaa, jos pystyy sitten sitä tarjoamaan. Mitäs Eino, minkälaisia ajatuksia? Millainen suhde sinulla on sun seuraajien kanssa? Mulla on tosi semmoinen niin kuin kaverillinen ja tuttavallinen suhde, että kyllä mä taas jotenkin nyt kun tämän kysymyksen kuulin, niin jäin oikein miettimään sitä, että ei ehkä ihan aina kannattaisi silleen yökausia istua juttelemassa vieraiden ihmisten kanssa, vaikka ne aina niin kuin tosi siis silleen hyviä ja niin kuin kivoja keskusteluja onkin. Mutta se, että kyllä niin kuin paljon ihmiset laittaa tavallaan vähän silleen niin kuin kaverille kirjoittaisi, että nyt oli tämmöinen ja tuli tästä mieleen ja olipa hauska juttu tässä. Että ne on, niin kuin, on siis tosi semmoisia kivoja asioita, mitä aina kyllä ihmisten kanssa paljon jutellaan. Tavaa, minkälaisia ajatuksia Tomas sulla? Joo, mä oon tehnyt somea aktiivisesti sellaisen 8 vuotta, niin mä oon huomannut, että se muuttuu paljon sen perusteella, minkälaiseksi sen tavallaan sen ympäristön itse myös luo. Mutta viime aikoina mulla on ollut paljon sellainen tyyli, että mä jaan niiden mun seuraajienkin vastauksia
julkisesti ja me keskustellaan tavallaan yhdessä heidän kanssa ja mulle on tullut just viestiä siitä, että onko sä varma, että sä et jaa omia vastauksia, koska se puhetyyli on muuttunut niin samanlaiseksi, että se on hauskaa, mutta mä koen nykyään, että me jopa tehdään aika paljon sisältöä yhdessä seuraajien kanssa, koska me ollaan vähän niin kuin, meillä on aika sellainen humoristinen ote yleensä, niin mä koen, että me ollaan niin kuin kaikki koomikoita ja kokoonnutaan aina yhteen päivittäin. Just niin. Mutta on ihan mahtavaa, että se onkin enemmän niin kuin yhteisö ja sitä sisältöä tuotetaan yhdessä, eikä niin, että se on vain yksi suuntaista sieltä, että vaikuttaa nyt kertoo, että mitä olen tänään tehnyt tai mitä olen mieltä asioista, vaan nimenomaan, että siellä on se vuorovaikutus. Ja toi on kyllähän tosi hyvä idea niin kuin jakaa myös niitä, koska mä oon ainakin itse huomannut, tai en tiedä mitä mieltä te olette siitä, mutta että aika usein se keskustelusta alkaa mennä sinne niin kuin yksityisviestien puolelle, että sitten tavallaan ainakin oman kokemuksen mukaan ehkä siellä feed-julkaisussa sitä keskustelua tai kommentointia ei ehkä ole niin paljon, vaan se nimenomaan on siellä sitä niin kuin yksityiskeskustelua, niin toi on hyvä idea siihen, että jakaa niitä myös muille, koska varmasti moni on miettinyt niitä samoja asioita tai halunnut sanoa sen saman asian, niin se on ihan mahtavaa, että nämä eri kanavat on tarjonnut tämmöisiä työkaluja, että miten sitä voi jakaa. Hei, tuossa tutkimuksessa tuli esiin, siinä oli semmoinen avoin kysymys, ja kysyttiin, että no minkälaista sisältöä suomalaiset toivois enemmän somevaikuttajilta, ja siellä nousi eniten, ehdottomasti eniten, että haluttaisiin, että tulisi sisältöä ajankohtaisiin aiheisiin liittyen, ympäristöön, mielenterveyteen, ilmastonmuutokseen liittyen, aika paljon tämmöisiä isoja yhteiskunnallisiakin teemoja, ja miten te koette, että onko teillä painetta siitä, että teidän pitää tehdä sisältöä tietyistä aiheista, erityisesti kun se on semmoinen yhteisö, eikä enää vaan niin kuin omilla säännöillä, vai päätettekö te itse ihan täysin, että millaista keskustelua siellä teidän kanavassa käydään? Aloittaako vaikka Tomas sieltä? No mä voin aloittaa. Mä koen, että somevaikuttajilta odotetaan paljon sitä, että he ottaa kantaa ja vähän niin kuin toivottaisiin, että he puhuu vähän kaikesta, mutta mä oon vähän puhunut jopa sitä vastaan, että mun mielestä sun vaikuttajana niin kuin kuuluu ottaa niihin asioihin kantaa, mistä sulla on aidosti sanottava ja mistä sä tiedät, että se on vähän niin kuin tuossa puhuttiin tuosta luotettavuudesta vaikka toimittajiin verrattuna, niin toimittajilta yleensä musta tuntuu, että ihmiset mieltää, että kysytään siitä, mistä he tietävät, että sitten tavallaan ethän sä urheilutoimittajalta odota, että hän ottaa kantaa vaikka johonkin kauneusvinkkeihin, niin tavallaan samanlainen mun mielestä vaikuttajien pitäisi tajuta rajata myös se, että mistä mulla on oikeasti sanottavaa ja mistä mun kannattaa puhua. Että meillä on paljon sellaista kulttuuria mun mielestä Suomessa, että just vaikka jaetaan ja ollaan silleen, että itse en tiedä tästä mitään, mutta katsokaa, tämä oli hyvä kannanotto. Mutta sitten jos sä et itse tiedä sitä mitään, niin miten sä tiedät edes, että se on hyvä kannanotto? Et mun mielestä sitä luottamusta rakentaa just se, että sä puhut niistä asioista, mistä sulla on oikeasti puhuttavaa kokemusta ja sanottavaa ja tietoa. Tosi hyvä pointti ja tavallaan se on myös hyvä viesti, että jos miettii niin kuin kaupallisista yhteistyöstä ja niistä tulevista yhteistöitä ajatellen, niin se, että jos sä rajaat selkeästi, että hei, nämä on ne teemat, mistä mun kanavalla puhutaan, niin esimerkiksi jos vaikka joku yritysorganisaatio haluaa tehdä yhteistyötä, niin ne tietää selkeästi, että jos mä haluan herättää keskustelua nyt vaikka ympäristöön liittyen, niin onko tämä se oikea tyyppi siihen. No mites Eino, minkälaisia ajatuksia, koetko sä paineita vai onko sä täysin siellä päätöksentekijänä, mistä en, puhutaan tänään? En hirveän suuria paineita, en koe hirveän suuria paineita ja sitten tavallaan, että jos koenkin, niin se ehkä tulee enemmän siitä, että näkee vaikka, että nyt on tämä kollega tehnyt niin kuin hienon kokonaisuuden, joka trendaa ja 400 miljoonaa ihmistä on katsonut sen tunnin aikana ja sitten itse puuhaa jotain aamiaisia, joita katsoo 3 ihmistä, niin sitten on tavallaan niin kuin, tulee niin kuin semmoinen, että jos oikeasti aamiaisia, niin rakastetaan ja niitäkin katsovat miljoonat, mutta siis, että se tulee ehkä semmoisesta, että tavallaan niin kuin tietää, että tämä homma nyt niin kuin toimisi ja tätä kannattaisi tehdä, mutta ei se niin kuin, mä aina joskus sitä vähän silleen on puhunutkin seuraajille, että pitäisikö niin kuin enemmän olla tällaisia asioita, ja kyllä se on tavallaan aina se just toi, niin kuin, että teet sitä, mitä haluat ja mistä niin kuin tiedät, että on niin kuin hyvä juuri näin. Ja toisaalta mä kyllä aika paljon puhun myös niin kuin vaikka yhteiskunnallisista asioista, että toki ne siellä niin kuin myös on läsnä, mutta sitten on toki jotkut aiheet, joista en puhu just sen takia, että en vaan halua. Mutta ei ole paineita sinänsä juurikaan.
Entäs Jenni? Joo, en koe siis siitä minkäänlaisia paineita, mutta siis haluaisin enemmän niin kuin ottaa kantaa erilaisiin yhteiskunnallisiin asioihin. Et, se on varmaan vähän niin kuin sit se aikapulakin tavallaan, mikä niin kuin estää sitä tekemästä enemmän, koska sit usein ne just herättää paljon keskustelua. Ja tuossa oli hyvä pointti just, mitä Tomas sanoi, että just se, että ei nyt ota ihan kantaa ihan mihin vaan siksi, että pitäisi niin kuin jotenkin ottaa kantaa. Itse olen huomannut nyt sen, kun 3. vuotta opiskelen nyt tosiaan ensihoitajaksi ja hyppäsin siis hoitoalalle ihan muista hommista, toimittajan töistä, niin tämä on ollut niin iso muutos mulla, että tämä on herättänyt ihan hirveästi niin kuin ajatuksia, mitä mä haluaisin tuoda myös esiin niin kuin tuolla mun somessa, koska kaikki tietää, mikä tilanne tällä hetkellä Suomessa on hoitoalalla. Ja haluaisin tuoda sitä myös silleen niin kuin positiivisesti esiin, että ei vaan niitä negatiivisia puolia. Ja koen, että siinä on ehkä jonkun verran onnistunutkin jo, mutta haluaisin paljon enemmän niin kuin puhua siitäkin aiheesta. Ja sitten tietysti 3 tyttären äitinä, niin Suomen nuorison niin kuin asiat kiinnostaa. Ja se on myös niin kuin yksi asia, mihin mä haluaisin enemmän niin kuin keskittyä. Kyllä, ja se onkin tavallaan hyvä rajata ne teemat just niin, että mitkä on ne, mihin itsellä on sitä samaistumispintaa, mitkä kokee itse intohimoisena, koska ei, niin kuin tässä on tullut hyvin esille, niin kaikessa ei voi olla mukana, kaikissa keskusteluissa, niin pitää tavallaan valita ne omat taistelunsa, koska siinä helposti sitten menettää, tai niin kuin, että ei vaan jaksa ja pysty ja resurssit ei riitä kaikkeen, niin siksi on hyvä rajata tarkkaan, että mitkä ne on ne teemat, mistä itse haluaa keskustella. Ja tässä on tullut paljon nämä niin kuin erilaiset yhteiskunnalliset teemat ja keskustelut esiin, ja kuultiin tuossa Tuijan puheenvuorostakin, että somevaikuttajilla on aidosti vaikutusta erityisesti niihin nuorimpiin kohdeyleisöihin, mitä tässä tutkimuksessa oli 15-24-vuotiaisiin, esimerkiksi siihen, että miten nuoret ja nuoret aikuiset kiinnittää huomiota, keskustelee eri teemoista ja jopa ihan äänestyskäyttäytymiseen, niin minkälaisia ajatuksia tämä herättää teissä, se somevaikuttajien toisaalta valta ja vastuu liittyen sitten tähän ihan niin kuin yhteiskunnalliseen vaikuttamiseen? Kuka haluaa sieltä jatkaa ensimmäisenä? Otetaanko vaikka Eino sieltä puheenvuoron? Ai kauhean. No siis joo, kyllähän se tässä sekä Suomessa että maailmalla nähdään, että kyllä sitten niin kuin, no siis joo, toki on myös niin kuin somevaikuttajia, mutta ehkä niin kuin Suomessa enemmän ihan poliitikot ja vaaliehdokkaat itse, niin kyllä sen tavallaan näkee, että mitkä ne on ne teemat ja niin kuin kielenkäyttö, millä tavallaan se niin kuin menestys ja trendaaminen tapahtuu, ja sehän on silleen huolestuttavaa ja kamalaa. Mutta niin kuin sanoinkin, niin se ei tavallaan sit välttämättä ehkä niin kuin tavallaan liity sinänsä siihen niin kuin vaikuttajiin, mutta et onhan se hyvin nähtävissä, että sitä voi tosiaan käyttää hirvittävällä tavalla, ja kyllä se sit varmaan niin kuin vielä pahemmin tulee tulevaisuudessa näkymään kuin mitä nyt jo näkyy. Kyllä, et se on tavallaan se on silleen ikään kuin vähän väärissä käsissä jotenkin se niin kuin pallo, ja sitten se ei oikein sieltä. Vähän jotenkin ehkä se ylipäätään, että sitä ei ihan hirveästi tavallaan yritetä saada sitä palloa sieltä niin kuin muualle. Että se on vähän jotenkin, kyllä mä oon itse siitä siis huolissani. Just niin, että sitä valtaa ja vastuuta voi käyttää niin hyvään, kuten me kuultiin tuossa aikaisemmassa case esimerkiksi tämä muutostöissä kampanja, mikä on tosi hyvä konkreettinen esimerkki siitä, että miten sitä voi käyttää hyvään, mutta sitten toisaalta me kaikki tiedetään, kuinka paljon sitä negatiivista ja vähän ehkä kyseenalaistakin vaikuttamista siellä somessa on. Mitä mieltä niin, Jenni tästä? Joo, sanoisin, että on niin kuin vastuuta ja on valtaa, mutta ja on hyvä, niin kuin, että siis musta on ihan mahtavaa, että on semmoinen kanava, missä voi just esittää omia ajatuksiaan, ja nimenomaan siis sit ne on niin kuin niitä omia ajatuksia, mutta sitten jos just niin kuin ottaa kantaa johonkin yhteiskunnallisiin aiheisiin siis muuten kuin omilla ajatuksilla, niin musta se on tosi tärkeää, että se faktatieto on niin kuin kohillaan. Ja
en tiedä, se ehkä tulee sitten taas siitä mun toimittajuustaustasta, toimittajataustasta, että on tottunut niinku etsiä sitä tietoa ja niinku varmistelemaan, että onhan tämä varmasti nyt oikein, mitä mä nyt täällä kerron. Niin se on mun mielestä osa sitä valtaa ja vastuuta. Kyllä, ja tosi hyvä vinkki kaikille vaikuttajille, ketkä siellä linjoilla on, että muistaa aina tarkistaa ne faktat. Ja selkeästi erottaa myös se, että mikä on faktan ja mielipiteen ero. Joo. Tomas, minkälaisia ajatuksia sulla on tästä? Joo, vastuuta on ehdottomasti paljon siitä, että minkälainen ympäristö me luodaan sinne omaan someemme ja sitten tavallaan, että minkälaisia asioita me just ilmaistaan ja että onko ne tiedot kunnossa ja näin edespäin. Että joo, ehdottomasti siinä on vastuu ja vastuu just tuoda, tuossa oli aiemmin puhetta siitä, että jos on jotain virheellistä tullut tai näin, niin se on hyvä tuoda esille, että selventää se, että asiat ei ehkä ollutkaan ihan näin. Ja sitten kyllä mä koen silleen, että se riippuu tosi paljon siitä ympäristöstä, missä sä toimit. Et esimerkiksi mulla on podcast Puurojengi, jossa me käsitellään myös paljon niin kuin ajankohtaisia aiheita. Ja aikanaan Marinin-hallituksen aikaan, kun oli kohuja, niin me naureskeltiin, kun se on komediapodcast, niin me naureskeltiin paljon niille kohuille. Mutta kyllä mä tavallaan koin sisäisen vastuun siitä, että mä oon luonut sellaisen ympäristön, että nyt kun on tämä uusi hallitus, ja heidän kohunsa, niin mulla on vastuu tavallaan naureskella myös niille asioille, että tavallaan niin kuin olla silleen tavallaan mahdollisimman sellainen niin kuin sen oman luomasi ympäristön mukainen ja reilu tavallaan siinä niillä pelisäännöillä. Kyllä. Hyvä pointti toikin. No, tuonne chattiin oli tullutkin hyvä kysymys tavallaan siitä, että sit jos, miten se keskustelu kärjestyy ja, tai tulee sitä ikävää vastareaktioa sieltä, niin mitä siinä tilanteessa voi tehdä? Et niin kun nähdä, että somessa se keskustelukulttuuri välillä näyttää niitä ikäviäkin puolia, niin onko teillä siihen jotain vinkkejä täällä linjoilla oleville vaikuttajille, miksei toisaalta myös niille yrityksille ja organisaatioille, jotka haluaa käydä niitä keskusteluja siellä somessa? Mä voin ottaa tästä heti koppia, koska mä oon sitä mieltä, että kaikki vaikuttajat, lopettakaa kaikki jodeleiden lukeminen, kaikki niin kuin tällaiset itsestä sellaisen vähän niin kuin pahan etsiminen. Et mulla ei ole ollut jodelia vuosiin. Heti kun sinne tuli nämä juorukanavat ja muut, niin mä en ole koskenut, mä en ole ladannut, mä en ole lukenut, mä en ole googlettanut nimeäni niin tälleen. Älkää tehkö sitä. Et minkä takia turhaan etsiä sitä. Et sille ei maha mitään, jos sulle tulee omiin alustoihin, kaikille tulee joskus jotain negatiivista, mutta sitä on tavallaan, mun mielestä se on helppo niin kuin antaa olla, koska ei sitä tule niin paljon. Mutta sitten tavallaan se, että sen perässä oikein lähtee vähän niin kuin triggeröitymään, niin älkää tehkö sitä, se on paljon helpompaa kuin ei tee sitä. Hyvä vinkki. Komppaako Eino tai onko jotain muita vinkkejä? Tämä on semmoinen, mitä itse nyt tässä opettelen. Ja nyt itsekin poistin jodelin ja en aio enää palata, mutta ehkä siis ylipäätään tavallaan semmoisessa, että jos se nyt vaikka tulee sinne niin kuin omiin DM:iin se tavallaan niin kuin viestitulva ja tavallaan semmoinen niin kuin kaos ja katastrofi, niin mä itse kyllä mä oon niin kuin tosi pitkään ollut silleen, että totta kai tämä pitää nyt loppuun käsitellä ja huolellisesti puhua, että kenellekään ei jää paha mieli ja minun pitää tavallaan niin kuin selviytyä voittajana ja puhtoisesti, mutta sitten mulla oli alkukesästä tein semmoisen hirveän virheen, että erehdyin kriittisesti puhumaan Kääriästä, ja sehän oli niinku, sit tuli niinku joku 700 viestiä silleen, että miten voit olla noin tyhmä, ja hän ei ole yhtään tällainen, ja tavallaan, että se oli niinku aivan semmoinen hirvittävä katastrofi, mutta sitten mä vaan niinku sen kanssa olin silleen, että okei, että mä oon nyt niinku sanonut kaiken, mitä haluan, ja sitten mä jätin sinne siis vaan niinku satoja viestejä silleen, että mä edes niinku lukenut ja avannut niitä, koska mä oon silleen, että mä oon nyt saanut sen informaation jo niinku aikaisemmista viesteistä, että tästä oltiin nyt eri mieltä, niin tavallaan se, että kyllä sen sit voi vaan myös niinku antaa olla ja sitten se sit niinku unohtuu ja tavallaan, niinku, että asiat menee eteenpäin. Toki joku aina muistaa, mutta suurin osa ihmisistä on silleen, että niin, että joku hänellä oli joskus semmoinen joku asia, niin tavallaan, että se maailmassa on niin hirveästi asioita, että ei niitä niinku vaikka kuinka olisi merkittävä vaikuttaja, niin ei se silti ei ole niin merkittävä, että koko maailma muistaisi kaiken, mitä on joskus niinku kohua herättävästi sanonut, että Et kyllä se niinku kaikki järjestyy. Just niin, ja ehkä jotenkin kun miettii sitä
ylipäätään, että miten ihmiset kuluttaa somea, niin sehän on tosi semmoista, että hei, siellä on nopeasti sitä ja tulee joku sisältö ja nyt äkkiä laitan sen joku kommentin ja jatkan eteenpäin, niin tavallaan toi on hyvä pointti, että kukaan ei viikon päästä enää muista. Toki jos on joku rakentava niin kuin palaute ja se niin kuin on hyvä keskustelu ja näin, niin totta kai siihen kannattaa reagoida, mutta sitten tavallaan kun joku siellä linjoilla kaipasi vinkkejä nimenomaan siihen, että jos tulee semmoista ikävää kommentointia, niin se, että tekee niitä omia rajauksia ja ei ole pakko aina vastata kaikkeen tai lukea kaikkia viestejä, jos haluaa vetää ne rajat siihen. Hyvä. Hei, täällä on paljon yrityksiä, organisaatioita, linjoilla, jotka on nyt tänään kuullut tästä tutkimuksesta, että hei, somevaikuttajat on tosiaan nyt näitä vuorovaikutuksen mestareita ja nyt heiltä pitäisi jotain oppia. Ja paljon me ollaan niin kuin esimerkiksi just kaupallisissa yhteistöissäkin nähty sitä, ja mitä meillä Ping Helsingilläkin ollaan tehty, niin ollaan lähdetty herättämään sitä keskustelua yhdessä vaikuttajien kanssa, koska kuten me huomattiin tästä tutkimuksesta, niin siellä se on yleisölle luontevinta. Niin mitä yritykset voisivat nyt oppia teiltä tästä vuorovaikutuksen rakentamisesta ja tavallaan siitä yhteistyöstä, mitä voitaisiin tehdä vaikuttajien kanssa keskustelun herättämiseksi? No, mä voisin aloittaa ja sanoisin ehkä just se, että yritysten kannattaisi ehkä enemmän niin kuin valjastaa meitä myös heidän omiin kanaviinsa. Niin kuin, totta kai niin kuin nyt pystyy tekemään kaupallisia yhteistyötä rinnakkaisjulkaisuna, milloin ne tulee sinne näkyviin myös yrityksen vaikka Instagramiin, mutta jotenkin niin kuin enemmän hyödyntää sitä, kun vaikuttaa siltä, että moni yritys vähän niin kuin aina tuskailee, että okei, että no meillä on nyt tämä kanava, mutta täällä ei ole hirveästi seuraajia tai kukaan ei niin kuin käy täällä katsomassa meidän juttuja, mitä me nyt sinne taas laitetaan. Niin antaisi enemmän vaikuttajille niin kuin mahdollisuuksia olla suoraan myös siellä heidän kanavassaan. Kyllä, tuo on tosi hyvä vinkki, että tavallaan tuodaan sitä keskustelua sinne omiin kanaviin, eikä vaan niin, että se jää sinne vaikuttajan kanavaan. Ja toisaalta sitten sekin, että jos sitä keskustelua käydään siellä vaikuttajan kanavassa, niin se olisi tosi tärkeää, että se yritys tai organisaatio olisi kuitenkin siinä mukana, että se olisi vaikka kommentoimassa siellä ja muuta, ettei se jää tavallaan vaan sen vaikuttajan harteille. Joo, ja toi on itse asiassa aika harvinaista se, että yritys tulee sinne vaikuttajan feediin, sinne postaukseen, vastailee vaikka kysymyksiin niin kuin, tai tykkäämään niistä kommenteista tai jotain. Et se olisi myös yksi sellainen niin kuin, paikka, missä olisi mahdollisuus vähän niin kuin aktivoitua. Ehdottomasti. Minkälaisia kokemuksia, Tomas, sulla on vaikka omista tämmöisistä yhteistöistä tai muuten? No mä koen niin, että yrityksen kannattaisi niin kun se kovin panostus ja työ laittaa siihen, että ne oikeasti miettii, kenet ne haluaa siihen hommaan mukaan ja kenelle se tavallaan oikeasti on luonnollista toimia heidän kanssa yhteistyössään. Että tavallaan se voi monesti olla, että sitä katsotaan vaikka vaan lukuja ja sitä, että kuinka paljon ihmisiä tämä henkilö tavoittaa, mutta sitten ei tajutakaan sitä, että niin on, että joku paljon pienempi tekijä saattaakin olla paljon tehokkaampi sen takia, että sen yleisöä oikeasti kiinnostaa tämä asia tai sitten, että se vaikuttaja oikeasti osaa puhua tämän asian puolesta ja se on sille niin kuin toimivaa. Ja myös niin kuin omalla kohdalla esimerkiksi me ollaan tehty sellainen rajaus, että me toimitaan ainoastaan niin kuin pitkillä niin kuin vaikuttajayhteistyökampanjoilla, että meillä on niin kuin pitkät diilit. Ei tehdä mitään yksittäisiä, niin tavallaan panostaa siihen, että se olisi laajempi se kokonaisuus ja luottaa siihen vaikuttajaan myös siinä. Sen sijaan, että mennään hakemaan vaikka 10 yksittäispostausta. Tosi hyviä pointteja. Kyllä, koska sitten tavallaan se, että jos se jää joksikuksi yksittäiseksi, vaikka sisällöksi siellä vaikuttajan kanavassa, niin se saattaa mennä aika nopeasti ohi, ja se ensimmäinen sisältö ei välttämättä vielä niin kuin saakaan sitä yleisöä niin kuin rohkaistumaan, kommentoimaan siihen, mutta ehkä jo seuraavalla kerralla, kun se tietää, että hei, että tästä aiheesta jutellaan uudelleen taas ensi viikolla, niin sitten voi jo, niin kuin olla matalampi kynnys lähteä keskustelemaan. Just esimerkkinä voin sanoa, että me ollaan pari vuotta tehty Mersu kanssa yhteistyötä, ja meillä on sellainen vuosittainen roadtrip-sarja, joka me tehdään kesäisin, ja se oli jo keväällä, kun jengi rupesi laittaa viestit, milloin se tulee. Tavallaan luodaan sellainen
oikeasti sellainen juttu, mikä toimii ja mitä jengi odottaa innolla sen sijaan, että se olisi vaan niin kuin, että sanellaan, tulee sähköpostiin briefi, että teen näin, me halutaan, että näin sanot ja näin. Ja sitten se ei niin kuin, tehkää siitä oikeasti sen näköistä, että se toimii. Kyllä. Ja toi just mitä sanoit, niin siitä, että ne ei olisi niitä yksittäisiä, että ette teekään sellaisia, mikä on siis ihan tosi hyvä idea, niin koska eihän se välttämättä se yksi postaus, niin se ei välttämättä tavoita sun seuraajistakaan kuin X määrän, koska algoritmit ja kaikki tämmöiset, niin sehän voi olla, että moni sellainenkin, joka olisi halunnut nähdä sen, niin se vaan jää niin kuin näkemättä. Just niin, ja tavallaan noissa pitkissä lähettilyyksissä tai yhteistyössä mä näen, että niin kuin tosi hyvin toteutuu se win-win-win tilanne, mistä Innakin tuossa aikaisemmin puhui, että pystytään aidosti tekemään sen vaikuttajan ehdoilla, ja koska se alkaa olla jo tuttu yhteistyökumppani, sä oikeasti tiedät, että mistä tässä on kyse, ja sä pystyt aidosti seisoa sen yrityksen, organisaation, sen tuotteiden sanoman takana, toisaalta myös sitten ehkä ne tavoitteet ja se ylipäätään se niin kuin taustaan siellä paremmin mielessä, jolloin ne sisällötkin on ehkä niin kuin tuloksellisempia ja vielä paremmin niin kuin vastaa siihen, että mitä halutaan lähteä tekemään. Ja sitten toisaalta just toi, että ne palvelee sitä yleisöä, koska sitten tavallaan osataan jo odottaa ja sitten tavallaan niin kuin, se on jo tuttu brändi ja tuttu yhteistyö. Minkälaisia ajatuksia, Eino, sulla on tästä? Allekirjoitan kaikki tässä jo mainitut, ne on ihan olen niistä samaa mieltä, mutta ehkä tavallaan silleen nyt sinne yleisölle ehkä semmoisena lohdutuksen sanana ja vinkkinä, että minkä mä oon itse ainakin siis huomannut, että myös se, että suhtautuu vähän silleen rennosti ja leppoisasti, niin se tekee myös ihan tosi paljon, että mulla on ollut ilo tehdä siis, no just tommosia pitkiä kumppanuuksia muutamankin brändin kanssa silleen, että otan nämä tuotteet, mutta että sinä tiedät, mitä pitää tehdä, ja että kunhan et ihan hirveästi ole alasti ja kiroile, niin saat ihan vapaasti tehdä, miten haluat, ja se on tavallaan se, miten se niin kuin toimii, ja sitten siitä tulee hyvä, kun sitten taas välillä on semmosia, varsinkin jos on niin kuin isoja kansainvälisiä brändejä, niin sieltä tulee semmoiset niin kuin siis 30-sivuiset lakitekstit, että miten heidän tuotteistaan pitää puhua ja mitkä on niin kuin kuvakoot ja missä järjestyksessä kuvat pitää laittaa karuselliin ja ei saa missään nimessä olla tällä lailla. Ja, niin se tavallaan musta niin kuin pilaa kaiken, jos on ihan hirveän tarkkaa. Ja tavallaan myös ehkä just yleisesti silleen tuommoiseen niin kuin brändiin ja viestintään, niin sitähän voi tavallaan niin kuin näyttää ja kuulostaa vähän erilaiselta eri kanavissa. Että ihan hyvin voi olla silleen jotenkin kevyt ja humoristinen vaikka Instagramissa ja sitten taas omilla verkkosivuilla ja tiedotteissa hyvin silleen jämpti ja hallittu. Että vaikka siis verohallintohan on siitä hirveän hyvä esimerkki, että sehän on niin kuin pelkkää semmoista itselleen nauravaa halvan näköistä hassuttelua, mitä niillä on niin kuin somessa ja sitten kuitenkin silti on hyvin semmoinen niin kuin jäykkä viranomainen. Niin se on musta niin hyvä esimerkki, että vaikka on silleen yrityksestä ja isoista rahoista kyse, niin se voi silti tehdä aika rennosti ja hauskasti, ja se voi olla niin kuin molemmin puolin mukavaakin. Kyllä. Hei, ihan todella hyviä vinkkejä. Toivottavasti siellä linjoilla nyt ollaan kynät sauhuten otettu kaikki ylös. Eli ehkä yhteenvetona niin just se, että mietitään niin kuin et sitä, että otettaisiin ne vaikuttajat oikeasti siihen vuorovaikutukseen ja keskusteluun mukaan, ja toisaalta myös sen, niin kun, siihen suunnitteluvaiheeseen, että se on aidosti inhimillistä ja uskottavaa, että ei tunne valmiit briefit, niin kuin Eino tuossa sanoi, että sanon näin ja teen näin, vaan se, että se win-win-win toteutuu vaikuttajien ehdoilla, toki yritysten tavoitteella, mutta sitten niin, että siitä on myös sille yleiselle lisäarvoa. Hei, kiitos Eino, Jenni ja Tomas, että keskustelua olisi voinut jatkaa vaikka kuinka pitkään, mutta meillä alkaa aika tässä loppuun. Jatketaan ihmeessä sitten tuolla somen puolella. Ja haluan vielä muistuttaa tosiaan kaikkia vaikuttajia, ketkä siellä linjoilla on. Et me ollaan tosiaan tänä vuonna tekemässä huoltovarmuusorganisaation Kulman Mediapoolin kanssa tätä selvitystä ja kyselyä siitä, miten te vaikuttajat itse koette sen oman roolinne ja minkälaisia haasteita ehkä liittyy siihen tekemiseen ja viestintään siellä somessa, ja Aino laittaa tuonne chattiin vielä linkin siihen kyselyyn, ja kun siihen käyt vastaamassa, niin pääset ensimmäisten joukossa myös ilmoittautumaan meidän marraskuun tapahtumaan, jossa sitten käsitellään näitä
näitä vastauksia ja keskustellaan aiheesta lisää. Mut kiitos Eino, Jenni ja Tomas, ja Innakin tuli sinne jo takaisin linjoille. Kiitos tosi paljon kaikille meidän aamun puhujille, ja nyt laitetaan tuohon vielä palautepolli. Olisi ihana saada vähän palautetta tästä aamusta teiltä kaikilta siellä mukana olleilta. Ja tosissaan muistutuksena meidän seuraavat tapahtumat, eli meillähän tulee nyt sitten Ping Academy jatkuu tässä heti, eli meidän 40. on meidän vastuullisuusviestintä aihe, ja sitten 21.11. on sitten tämä some 2024 aihe, ja sitten tosissaan niin kuin Pinja tuossa mainitsikin, meillä on käynnissä tämä vaikuttajakysely, ja siihen liittyen vaikuttajille suunnattu aamiaistilaisuus järjestetään 20. marraskuuta, eli nämä nyt jo sinne kalenteriin kaikille, ja ilmoittautumislinkkejä tulee tuolta perässä, ja tosissaan ihan mahtavaa, että olitte mukana linjoilla, ja ihanaa nähdä, että suurin osa on sitä mieltä, että webinaari oli todella hyödyllinen tai vähintään melko hyödyllinen, eli kiitos tuhannesti myös Meltwaterille ja Valterille sekä tietysti Tuija Aallolle, joka on tehnyt suuren tuon tutkimuksen osalta. Ja tosissaan tallenne tulee teille kaikille jälkikäteen sekä tästä esitysmateriaalista osa, ja sitten tuohon tutkimukseen tulee ihan erillinen latauslinkki vielä varmaan ensi viikon loppuun mennessä. Mutta näillä sanoilla en toivota mitään muuta kuin oikein hyvää täällä Helsingissä vasta alkavaa syksyä, siellä pohjoisemmassa jo ruskan loppumetrejä, ja toivottavasti tavataan pian, ja jos heräs mitä tahansa kysymyksiä, niin olkaa matalalla kynnyksellä yhteydessä meidän Ping Helsingin sydäntiimiin. Kiitos kaikille ja ihanaa päivän jatkoa. Moi moi! Moikka!